Hyvää huomenta tai aamupäivää. Nimeni on Sirkka Ahonen ja minulla on ilo toivottaa näin suuri joukko yleisöä seuraamaan seminaaria aiheesta kokemuksia totuuskomissioista. Esittelen lyhyesti tämän järjestäjäyhdistyksen Historioitsijat ilman rajoja. Yhdistys on toiminut reippaat kaksi vuotta ja saanut aikaan julkaisuja, useita seminaareja, yhden kansainvälisen konferenssin ja kansainvälisen julkaisun, joka myöskin suomalaisena on olemassa, ja ainakin yhden oleellisen tämmöistä, sanotaan, kansainvälistä kriisitapausta selvittävän hankkeen Ukrainan Venäjä-ukrainalaiskeskustelun dialogin, jota on käyty kahteen otteeseen nyt Helsingissä. Tällä hetkellä sytykkeenä tilaisuudella on ollut eduskunnan päätös perustaa totuuskomissio saamelaisten historiasta. Yhdistys tässäkin haluaa olla mukana, koska tarkoituksena on ollut torjua historian väärinkäyttöä, mutta ennen kaikkea edistää historian rakentavaa käyttöä yhteisöissä, jotka haluavat konfliktin jälkeen, on konflikti sitten pitkäaikainen sortojärjestelmä tai lyhytaikainen sisällissota, niiden jälkeen yhteisö tarvitsee usein toimenpiteitä selvitäkseen siitä, mitä on ihmisten mieliin jäänyt konfliktista. Institutionaalinen ratkaisu ei sinänsä useinkaan vielä ratkaise ihmisten mielessä kytevää skismaa. Näillä puheilla katson seminaarin avatuksia ja siirryn omaan esitykseeni, joka koskee totuuskomissiosta, nimittäin Etelä-Afrikkaa. Aha, joo, se, ajaa, se on ihan vaan, juu, tota etsin, joudun oikeastaan kosketuksiin tämän Etelä-Afrikan esimerkin kanssa, kun työskentelin historian opettajana Bosnia-Herzegovinassa ja elin yhteisössä, joka todella olisi tarvinnut historiasta totuutta ja siihen pohjautuvaa sovintoa. Selvisi, että Bosniassa oli yritetty totuus- ja sovintokomissiota, mutta se oli epäonnistunut heti alkuun. Ja oltiin sitten turvauduttu tähän sotarikostuomioistuimeen. Ehkä aloitankin esittämällä tai hahmottelemalla, tulen myöhemmin vastaamaan kysymykseen, miksi sovitus ei onnistunut edes Etelä-Afrikan tapauksessa, joka herätti niin paljon toiveita maailmalla. Aloitan viittaamalla kahteen toiselleen vastakkaiseen näkemykseen siitä, miten oikeudetta voi käydä konfliktin jälkeen, kun paljon ihmisoikeuksia on rikottu ja kärsimystä aiheutettu. Näiden sotarikostuomioistuinten tai ihmisoikeustuomioistuinten esikuva on Nürnbergin toisen maailmansodan jälkeinen sotarikostuomioistuin. Silloin oli tyypillistä, menettely oli syytetty ja tuli tuomio. Vastakohtana, oikein hyvänä vastakohtana toimii tämä Etelä-Afrikan totuus- ja sovintokomissio, jossa ei lähdetty siitä, että on syytetty ja tulee tuomio, vaan oikeastaan pyrittiin siihen, että selvittäisiin ilman tuomioita, selvittäisiin ilman vankileirejä, teloituksia ja päästäisiin ehkä armahdukseen. Ei kuitenkaan niin kuin Chilen tapauksessa, joka oli
ennen tätä Etelä-Afrikan komission perustamista. Siellä nimenomaan pyrittiin siihen, että saadaan yleinen armahdus, ja se saatiinkin. No, sotarikostuomioistuimista tämän Bosnian kohdalla ei ollut ollenkaan hyviä kokemuksia. Sitä on voinut mediasta seurata, kuinka joka kerta, kun tuomio tulee tai vapautus tulee, niin se yllyttää vihaan ja vihanpitoon siellä nimenomaan Bosnia-Herzegovinan kolmen etnisen ryhmän alueella. Eli sovin nyt jälkikäteen, edelleen olen sitä mieltä, että tämmöinen totuus- ja sovintokomitea olisi ollut hyvä sillä korvata nämä ihmisoikeus, siellä toimivat kansalliset ja Haagissa toimiva kansainvälinen ihmisoikeustuomioistuin. Tämän totuus- ja sovintokomitean ilmapiiriä kuvastaa hyvin sen puheenjohtajan Desmond Tutun hahmo verrattuna sitten tähän Nürnbergin syytettyyn. Desmond Tutu käytti, hänellä oli tietenkin tämä kristillinen anglikaanisen kirkon piispana, hän uskoi vähän niin kuin katolisesti siihen, että ihmisillä on kyky hyvään. Mutta lisäksi hän viittasi afrikkalaiseen traditioon. Ubuntu oli sana, jolla sitä hän kuvasi, joka on jonkinlaista humaniteettia, ihmisen kykyä hyvään tahtoon ja toistensa auttamiseen ja sietämiseen. Lähden kuvaan, miten tämä Etelä-Afrikan komissio lähti, minkälaisin periaattein se toimi. Ja sen jälkeen toivon, että ehdin muutaman tämmöisen esimerkin toiminnasta näyttää. Ja sen jälkeen vastaan kysymykseen, joka oli tuossa otsikossani, että miksi sovitus ei aina toimi ja ei tässäkään tapauksessa täysin toiminut. No joo, nämä ihmiset, joita kutsuttiin kuultaviksi ja joita käytiin kuultavana Etelä-Afrikassa valtion kokoaman 16 erilaisia tiedonaloja edistävän paneelin kautta. Näitä haastattelijoita, jotka jalkautuivat tosiaan kaukaisimpiinkin kyliin, oli paljon enemmän kuin nämä 16, mutta näillä 16 oli tämä koordinaatiovelvollisuus. Kuultaville annettiin ohje, että tulee kertoa koko totuus, ihan pieniä yksityiskohtia myöten. Ja todella ei ollut kysymys sitä, että kuulusteltiin, vaan he saivat kertoa. Totuuskomission raportti, joka on tuhansia sivuja pitkä, sisältää paljon autenttisia kertomuksia. Pääpaine oli uhreissa, mitä tapahtui, mitä pahaa tapahtui ihmisille, mutta myöskin pahantekijät saavat kertoa yhtä samalla tavoin keskeyttämättä ja heitä mitenkään siinä syyttelemättä sen keskustelun aikana kertoa, mitä heidän mielestään tapahtui. Rikoksilla tai rikkomuksilla, joista puhuttiin, joista suostuttiin sitten puhumaan näissä julkisissa kuulemistilaisuuksissa, piti olla poliittinen motiivi. Se oli vähän hankala loppujen lopuksi määritellä, ehkä esimerkillä näytän tämän, että milloin ihmisillä ei ole poliittista motiivia, kun kuitenkin on rikkonut ihmisoikeuksia nimenomaan yhden toisen vastapuolen nimissä. Komissio antoi puheenvuoron, antoi äänen niin pahantekijöille kuin uhreillekin. Toivottiin, että mahdollisimman paljon myös pahantekijöitä aivan vapaaehtoisesti tulisi kuultavaksi. Heitä oli myöskin, komissiolla oli mahdollisuus, oli oikeus pakottaa heitä kuultaviksi, mutta enimmäkseen nämä toimivat vapaaehtoisuuden puitteissa.
Puheenjohtaja Desmond Tutu oli kyllä vähän onneton siitä, että niin harvat valkoiset buureja tai brittitaustaisia valkoisia edustavat pahantekijät lopulta tulivat kuultaviksi ja anoivat armahduksia. Pian selitän tämän rakenteen, komission rakenteen. Kuultavat eivät voineet vetäytyä siihen, että systeemi pakotti minut tähän. Ei mitään tämmöisiä Eichmann-puheenvuoroja sallittu. Katsottiin, että nämä rikkomukset tässä käsittelyssä ovat aina yksilöiden välisiä. Ei ollut tarkoitus myöskään sivuuttaa oikeudenkäyntiä, semmoista ihan juridista, virallista oikeudenkäyntiä. Raskaat rikokset vietiin tuomioistuimeen, jos eivät ne jo siellä olleet. Monet näistä pahantekijöistä, jotka tulivat kuultaviksi, niin tulivat vankilasta, jossa olivat kärsimässä jo annettua rangaistusta ja ehkä ajattelivat, että uudessa tässä Ubuntu-tilanteessa voitaisiin päästä siitä eroon. Joo. Komissio toimi kolmena komiteana. Oli ihmisoikeuskomitea, joka todella keräsi 22 000 lausuntoa uhreilta ja myös pahantekijöiltä. Niistä noin 2 000 otettiin julkiseen käsittelyyn tämmöisissä eri puolilla Afrikkaa pidettävissä kuulemistilaisuuksissa, joissa sääntönä oli, että kyseessä ei ole kuulustelu, vaan kokemusten, kertomusten vaihto. Armahduskomitea oli tavallaan niin kuin toinen aste tässä komission työssä. Sinne sai tulla esittämään pahantekijänä armahdusanomuksen. Niitä tulikin 7 000 ja lähes 1 000 johti lopulta armahdukseen. Ei päästy siihen mihin Chiilessä, että kaikki armahdettiin, eikä tähän pyrittykään Etelä-Afrikan tapauksessa. Ja kolmas vaihe oli tämä korvaus- ja ihmisarvon palauttamisen komitea. Ja se oli korvaukset, hyvitys, ihan materiaalinen hyvitys, oli mielessä monella, jotka lähestyivät tätä komiteaa, tulivat kuultaviksi ja osallistuivat julkisiin kuulemisiin. Mutta tietenkin Etelä-Afrikka ei ole Afrikan köyhimpiä maita, mutta silti valtion mahdollisuudet komission suosituksestakaan antaa korvauksia niin olivat vähäiset. Eli tässä kohdin piti valmistautua melko huomattaviin pettymyksiin. Nyt pääsenkin näihin tapauksiin. Armahduksen ehdot siinä armahduskomiteassa oli ensimmäinen ja tärkein. Hallitseva oli ehto, että puhut totta ja koko totuuden. Sen sijaan ei edellytetty, että pahantekijä pyytää anteeksi, eikä uhrilta edellytetty, että hän antaa anteeksi. Se ei ollut semmoinen päämäärä, vaikka Desmond Tutu mielellään puhui tämmöistä anteeksi annon ajattelutavasta. Siihen ei katsottu voitavan ihmisiä pakottaa, koska silloin olisi ollut vaara, että ne eivät ole aitoja anteeksi pyyntöjä, aitoja anteeksi antoja. No joo, ensimmäinen tapaus, joka kuvaa tätä komission armahduskomitean toimintaa, oli kansallisen puolueen radikaalin johtavan toimijan Clive Derby Lewisin tapaus. Hän oli ampunut tälle afrikkalaiselle tai siis mustalle puolelle ja ANC-puolueelle erittäin tärkeän hahmon Chris Hanin. Ja kun hän kertoi tarinansa,
Hän kertoi, että hän vihaa kommunismia. Chris Hani oli kommunisti, niin kuin ANC-jäsenistä osa oli. Ja tämä Clive Derby Lewis ei myöskään halunnut, ei hän katunut eikä halunnut pyytää anteeksi. Se, että häneltä armahdus lopulta sitten kiellettiin tai torjuttiin, pääsyy oli se, että hän ei puhunut ihan kaikkea totuutta. Ja sitten toinen, ja nyt tullaan tähän, mikä on poliittinen motiivi ongelmaan. Komitea totesi, että tässä komiteassa tuomarit olivat vetäjinä. Tuomari totesi, että motiivi ei ollut poliittinen. Taustana oli se, että nyt 1993 elettiin jo tätä apartheidin purkamisen kautta, ja tämä kansallinen puolue, joka edusti valkoisia afrikaanereita, niin oli lopettanut näiden terroritekojen niihin kehottamisen ja niiden suosimisen ja niiden peittelemisen. Eli ei voinut katsoa, että hän olisi toiminut puolueen puolesta. Silti kovin poliittiselta sen tuntui. No, sitten toinen tämmöinen hyvin hankala päätös oli tämmöinen teini-ikäinen ANC:n nuori toimija, joka surmasi kokonaisen perheen pommilla. Hän sai armahduksen, paitsi siitä, että nuorin perheen jäsen oli ollut 11-vuotias lapsi, ja komitea katsoi, että lapsen surmaaminen ei voi olla poliittisesti motivoitunut. Seuraavassa tapauksessa kaksi buuria olivat murhanneet kokonaisen perheen, Chidi So Muetasin vanhemmat. Ja tämä orvoksi jäänyt poika suostui tapaamaan. Nämä olivat hyvin tavallinen komiteoiden työskentelytapa, että suositeltiin uhrille ja pahantekijöille ihan yksityistä ja keskinäistä tapaamista tämän kuulemistilaisuuden jälkeen. Tisido suostui tapaamaan anojat ja jopa murhapaikalla perheensä makuuhuoneessa. Hän ei voinut antaa anteeksi, mutta hän haastoi nämä pahantekijät kysymällä, miten luulette minun selviytyvän elämästä? Ja vastaus oli tältä buuripariskunnalta, voit tulla meille asumaan. Eli tässä tapauksessa armahdusanomus johti tämmöisen käytännön sovintoon. Ja jo paikalla päättyi tämmöiseen kädenpuristukseen, eli nämä osapuolet pystyivät lähestymään toisiaan. Tuli, joo. Tai siis en mä tiedä koko tarinan loppua, mutta aika omituinen olisi ollut, jos näin julkisen lupauksen jälkeen ei olisi tullut tätä. No sitten yksi syytös, joka myöhemmin esitettiin, on, että tämä oli jonkinlaista terapiaa, tämä armahduskomitean toiminta, koska siinä ei pyritty näihin tuomioihin. Ja niinpä otan esimerkiksi yhden ANC:n jäsenen, joka oli syyllistynyt joukkomurhaan ja joka nyt sitten komiteassa puhui uhrien omaisille kertoen, että oli täällä, jotta perhe näkisi omin silmin, kuka tappoi, käytettiin sanaa eliminoi, heidän poikansa, veljensä ja isänsä. Tämä anoja sanoi, tunnen, että minun täytyy tulla ulos ja myöntää, että osallistuin näihin tekoihin. Terapia, vaikutus varmastikin. No joo, nyt mä tulen tähän vastaamaan kysymykseen, johon lupasin vastauksen, tai ainakin yrittäjän vastausta. Miksi 20 vuotta totuuskomission työn loppumisen jälkeen
se toimi vuosina 1995 ja sai jatkuvuoden vuoteen 1998 asti. Miksi ei kuitenkaan näytä siltä, että sovinto olisi ollut täysin kestävä? Etelä-Afrikka on muuttunut 2010-luvulla aika rauhoittomaksi alueeksi. Tosin nämä yhteenotot ja väkivalta ei enää ole ensisijaisesti mustien ja valkoisten välistä, vaan mustien ja mustien välistä, ja koskee taloudellisia pettymyksiä ja epävääryyksiä. Ensimmäinen este kuitenkin sille, että sovinto olisi jatkunut ja jatkunut, oli se, että nuorten afrikkalaisten, eteläafrikkalaisten oli vaikea ottaa enää vastuuta siitä, mitä vanhemmat olivat tehneet. Nimenomaan valkoiset nuoret. Tästä on tehty muutamakin semmoinen nuorisotutkimus Etelä-Afrikassa. Valkoiset nuoret kysyivät, miksi meidän tulisi ottaa taakka syyllisyydestä, kun me emme olleet syyllistyneet yhtään mihinkään. Ja toinen pointti, miksi emme saisi tuntea ylpeyttä afrikaanereiden buurien aika vaikuttavasta kansallisesta kertomuksesta, johon liittyi uhriutta. Heitä olivat britit 1900-luvun alussa, kun tämä Etelä-Afrikan valtio perustettiin, kohdelleet tosi raasti. Miksi ja buurit olivat tästä sitten nousseet ja rakentaneet kulttuurin, jossa nämä historian sekä uhrimuistot että myöskin tämmöiset sankaruusmuistot kukoistivat. Miksi emme saisi hakeutua näiden monumenttien ääreen ja tuntea ylpeyttä? Ja he syöttivät, että koulun historian opetus, joka oli aika lailla tämmöisen mustan historian sävyttämää näiden valkoisten nuorten afrikaanereiden mielestä, se rakentaa väärää historiatietoisuutta. Mutta tämä ei ollut mikään semmoinen kaikkien, nyt ei pidä, Suomesta puuttuu tämmöinen mahdollisuus sanoa people eikä the people, mutta tarkoitan nyt niitä, jotka nyt kuitenkin selvästi tulivat tutkimuksessa esiin, näitä mielipiteitä. Mustat nuoret puolestaan, hekin olivat tyytymättömiä totuuskomission toimintaan, koska juuri tämän tasapuolisuuden takia heidän mielestään mustat olivat käyneet, ANC oli käynyt oikeutettua sotaa, eikä siitä voida syyttää, että taistelee oikean asian puolesta. Ja he oikeastaan kehottivat jatkamaan oikeustaistelua. En puhu jatkamaan väkivaltaa, mutta jatkamaan tätä konfrontaatiota, koska oli vielä niin kuin kerättävää näiltä sanotaan tältä Etelä-Afrikan valkoisilta vähemmistöltä. No sitten oli tietysti ääriryhmiä, josta meillä nyt alkaa olla yhä enemmän Euroopassakin kokemusta. En tiedä, kutsuisinko Economic Freedom Fighters -puolueen johtajaa Julius Malemaa varsinaiseksi äärijohtajaksi. Aika perusteltu, että hän perustaa ANC:n rinnalle puolueen, joka nimenomaan sanoo, että nyt olisi aika tehostetusti vaatia taloudellista yhdenvertaisuutta Etelä-Afrikassa. Mutta hän kieltämättä laulattaa kokouksissa laulua, joka alkaa ammutaan buurit. No sitten toisella laidalla ääriryhmä, afrikaanereiden vastarintapuolue. Heidän johtajansa Jean Terre Blanche, joka pari vuotta sitten terroriteon uhrina kuoli, mytifioi seuraavasti. Buurit ovat kansakunta, ihan semmoisessa hegeliläisessä mielessä, jonka me Suomessakin hyvin tunnemme, jolla on oikeus rakentaa oma kansallisvaltio, ja jolle vielä tulee tämä raamatullinen ajatus valitusta
kansasta ja luvatusta maasta, joita Ter Blanche käytti. Ja sanoivat, että sovintoa oli ihan, ei ollut yhtään tarpeen tehdä. Ja tässä pilapiirroksessa Ter Blanche toteaa, että kun oli tapana puhua tästä sateenkaarikansasta, me Etelä-Afrikassa tuli sateenkaarikansa, kaikki värit, me hyväksymme toisissamme, niin Ter Blanche sanoo, mutta sateenkaarissahan ei ole mustaa väriä. No sitten, taloudellis-yhteiskunnallinen jälleenrakennus kieltämättä on kesken. Etelä-Afrikka on yksi näitä tiikerivaltioita, taloudellisia tiikerivaltioita, jotka ovat kovastikin rikastuneet, mutta tulonjako on siinä määrin epätasainen, että nämä apartheidin aikaiset rakenteet, joissa mustat pantiin asumaan slummeihin käytettäväksi valkoisten omistamien yritysten työvoimana, ne ovat vielä paljolti jäljellä. Tosin olen itse vieraillut näissä slummeissa. Niissä kyllä itää semmoinen aika voimakas oma kulttuurinen itsetunto. Niillä on omat muistomerkit uhriudesta ja omat projektit, joilla yritetään tätä jälleenrakennusta kohentaa. No sitten, no joo, päätän tämmöiseen aika kyyniseen pilakuvaan, joka perustui ajatukselle, että sovintokomitea oli lopultakin pelkkää terapiaa. Siinä näemme näitä valkoisia, jotka todella ei heillä oli vaikea säilyttää buurin kansallisen puolen jäsenen hyvä itsetunto, kun koko maailma oli 20 vuotta enemmänkin osoittanut sormellaan, olette pahantekijöitä. No, tässä esitetään, kuinka sitten, kun mennään tämmöisen restoratiivisen oikeuden harjoittamiseen, eli tämmöisen armahduskomiteaan, niin on mahdollisuus, että tästä angstista, joka johtui pahanteosta, voisi päästä. No, ei se nyt ihan näin varmasti voittopuolisesti ollut. Mä katsoisin, että Etelä-Afrikan totuuskomission valtava merkitys on siinä, että se loi tämmöistä humaanin oikeudenkäytön tapaa. Ja näillä sanoilla lopetan, ja Reetta Toivasen, joka on tämän seminaarin moderaattori, kutsun hänet esille. Kiitän Sirkka Ahonen erittäin mielenkiintoisesta aloituksesta tälle seminaarille. Heti otan tästä varteen tämän ajatuksen, kuinka tärkeää on, että nuoret ovat mukana tämmöisessä sovitteluprosessissa. Haluan todella paljon kiittää ja samalla myös jo etukäteen kehua tämän tilaisuuden järjestäjiä Historians Without Borders, aivan uskomaton ponnistus, sanoisin näin lyhyessä ajassa, saada tämmöinen tilaisuus aikaiseksi. Ja niin kuin tästä porukasta meistä kaikista näkee, että me innolla tänne tulimme. Aika on kovin lyhyt. Ennustankin, että varmaan tämän tilaisuuden jälkeen tarvitaan lisätilaisuuksia. Mä olen siis Reetta Toivanen ja aloitin juuri täällä Helsingin yliopistolla tämmöisen huippuyksikön, joka on eurooppalaisen oikeuden, identiteetin ja historian tutkimuksen huippuyksikkö, niin sen varajohtajana ja olen antropologian dosentti. Seuraavaksi on ilo pyytää tänne puhumaan vanha pitkäaikainen yhteistyökumppani Teivo Teivainen, joka on maailmanpolitiikan professori Helsingin yliopistolla. Hän jo väitöskirjassaan voitti amerikkalaisen sosiologijärjestön palkinnon parhaasta väitöskirjasta, joka käsitteli paras maailman järjestelmää käsittelevä väitöskirja. Eli aika hyvät edellytykset jo siltä pohjalta pohtia tulevaisuuden järjestelyjä. Ja hän on tutkinut myös latinalaisen Amerikan totuuskomissioita ja ollut Perussa erityisesti mukana oikeusministeriön asiantuntijana 2000-luvun alussa. Ja tervetuloa Teivo kertomaan meille esimerkkejä ja tuomaan ideoita sieltä sun tutkimuksesta.
tuli joku. Mihin kannattaa? Tähän ehkä kannattaa puhua. Joo, kiitos. Todella mahtavaa olla täällä ja nähdä, että näin paljon ihmisiä kiinnostunut tästä kiehtovasta teemasta, koska totuuskomissiot on avaa niin monenlaisia näkymiä yhteiskuntaan. Ja ne teemat, joita niissä tulee läsnä, niin auttaa niin kuin pohtimaan asioita. Totuuskomissiometodologia on semmoinen juttu, jota monen tyyppisiin menneisyyden vääryyksiin voi soveltaa sekä henkilökohtaisessa elämässä että globaalien niin kuin velkakriisien ja globaalin kolonialismin ja orjakaupan kaltaisten maailmanlaajuisten ilmiöiden tutkimiseen. Mä ajattelin joitakin kokemuksiani ehkä peilata hiukan siitä, että mitä nämä totuuskomissiot on, miten niitä on tulkittu ja miten ne on syntynyt ja mitä kysymyksiä tulee yleensä pitää mielessä, kun aletaan pohtia uutta totuuskomissiota. Et mä oon tosiaan tutkinut Etelä-Amerikassa ja jonkin verran Etelä-Afrikassa totuuskomissioita ja ollut nimenomaan Perun totuuskomission perustamisessa mukana silloin, kun tehtiin lakiesitys tai oikeastaan presidentin asetusesitys oikeusministeriössä uudesta totuuskomissiosta, ja olin tutkinut niitä sitä ennen aika paljon, niin mut pyydettiin siihen silloin mukaan. Ja tämä Sirkan upea esitys tässä antoi pontta sille, että meidän pohtia tätä niin kuin Etelä-Afrikka- ja Etelä-Amerikka-akselia aluksi, koska ensimmäiset totuuskomissiot siinä mielessä, kun niitä nykyään käytetään, syntyi Argentiinassa 1984 sotilashallituksen kaaduttua, ja sen jälkeen se ehkä tunnetuin totuuskomissio, josta tuli myös malli muun muassa Etelä-Afrikan totuuskomissio, oli Chilen totuuskomissio, joka perustettiin vuonna 1990. Ja se oli myös sitten ensimmäinen, jossa oli tämä totuus- ja sovinto-termi mukana. Ja chileläiset, esimerkiksi José Salaket oli keskeinen Chilen totuuskomission tyyppi, joka oli auttamassa eteläafrikkalaisia saamaan niiden oman totuuskomission pystyyn. Mutta tässä on hyvin merkittävä ero, joka on hyvä pitää mielessä silloin, kun me pohditaan totuuskomissioita. Se lähtee ehkä tästä, puhuttiin armahduksesta ja anteeksiannosta, niin jonkun teorian mukaan usein Hanna Arendtiin viitataan niin kuin siinä, että aito anteeksianto on mahdollista silloin, kun sillä anteeksiantajalla on mahdollisuus myös rangaista. Semmoinen anteeksianto, että sulle ei mitään mahdollisuutta muuta kuin antaa anteeksi tai sitten niin kuin olla hiljaa ja kärsiä, niin jonkun tulkinnan mukaan se ei ole samalla tapaa aito anteeksianto. Jolloin jos meillä on tilanne niin kuin Etelä-Afrikassa, että siellä on Desmond Tutu ja siellä on vankilasta päässyt Nelson Mandela, jotka kohtaa sen entisen kiduttajan, joka sanoo, että saanko anteeksi. Niin kun nämä on päässyt valtiovaltaan, niin niillä on ainakin periaatteessa, ellei nyt oteta jotain kapitalistisen maailmanjärjestelmän niin kuin kurinalaistamismekanismeja, että ei ehkä ihan täysin ole, mutta kuitenkin periaatteessa mahdollisuus rankaista niitä entisiä kiduttajia, jolloin se niin kuin sitten, että kiduttaja kysyy, että saanko anteeksi, ja sitten se entinen kidutettujen edustaja, vaikka Nelson Mandela symbolisesti, voi niin kuin sanoa, että kyllä, halataan, tehdään sovinto. Mutta sitten jos on semmoinen tilanne, että sua on kidutettu tai jotain muuta historiallista vääryyttä kohdannut sinua tai sun ryhmää kohtaan. Ja sitten tulee semmoinen muutos, että näitä syyllisiä ei saada oikeudelliseen edesvastuuseen. Syyllisten tai kiduttajien symbolisesti edustajat on edelleen osittain hallitusvallassa. Se vanha meininki ikään kuin jatkuu. Ja sitten tehdään joku tämmöinen prosessi, jossa kysytään, että halataanko ja tehdäänkö sovinto ilman, että sillä aiempien uhrien edustajilla olisi mahdollisuutta toimia jotenkin toisin tai viedä tätä niin kuin rankaisumekanismien kautta siihen, mikä nyt länsimaisessa oikeusjärjestyksessä koetaan luontevaksi, että jos sä murhaat ja kidutat jonkun, niin siitä seuraa yleensä niin kuin normaalisti vankeustuomio. Niin tämä on semmoinen niin kuin todella iso ero Etelä-Amerikassa usein kohdannut ihmisiä, jotka sanoivat, että joo, että toi sovintopuhe, että jätetään se noille papeille. Että me täällä taistellaan sitä, että me saadaan rankaisemattomuuden viitta pois ja että me saadaan selvitettyä, mitä todella tapahtui ja yksilöityä ne vastuut siitä, että kuka teki mitä ja kuka oli vastuussa menneisyyden vääryyksistä. Ja sovintopuhe usein johtaa siihen, että sen sovinnon varjolla, jotta vanhoja haavoja ei revitä liikaa auki, ollaan
hiljaa joistakin asioista. Eniten totuuskomissioiden mandaattia mietittäessä tämä kysymys tulee silloin, kun puhutaan siitä, että yksilöidäänkö vastuita, nimetäänkö syyllisiä, keskitytäänkö instituutioiden vastuuseen vai nimetäänkö niin kuin yksilöitä. Ja tämä on aiheuttanut valtavasti kiistoja totuuskomissioista. Mä ehkä palaan tähän vielä, jos on aikaa ja ehdin, mutta tämä niinku perusero siinä, että mitä on totuuskomissio ja miten se vaikuttaa siihen, että kannattaako keskittyä totuuteen vai sovintoon, niin tämän Etelä-Afrikan ja Chilen kohdalla on hyvä pitää erossa. Ehkä mä en tiedä, oliko Sirkan tulkinta, tai mä en tiedä, kuulinko oikein, mutta Chilessä ei todellakaan pyritty armahdukseen totuuskomissiolla, vaan armahdus oli olemassa vuoden 1978 armahduslain myötä, ja kun 12 vuotta myöhemmin perustetaan totuuskomissio, niin se pointti oli nimenomaan, että koska on armahduslaki, niin ei voida viedä näitä tyyppejä oikeuteen. Ja ei tullut, oli presidentti Patricio Aylwinin doktriini, kutsutaan Aylwin doktriiniksi, vaikka armahduslaki viedään silti oikeuteen, vaikka korkein oikeus vapauttaisi, mutta saadaan niin kuin totuus selville oikeudenkäynnin kautta, ja sitten kun se on saatu, niin sitten armahdetaan, mutta saatiinpa kuitenkin niin kuin selville, mitä tapahtui ja miten nämä niin kuin vastuumekanismit menee, mutta oikeudet ei suostunut soveltamaan tätä. Mutta se armahdus oli semmoinen niin kuin olemassa oleva tosiasia, eikä suinkaan tavoitteena. Ja just Etelä-Afrikan vinkkelistä usein niin kuin ajatellaan, että armahdus ja sovinto tulisi olla totuuskomissioiden niin kuin ensisijainen lähtökohta. Ja sitten toinen tulkintamalli, ja nämä aina tilannekohtaisia, on, että nimenomaan se totuuden selvittäminen, mitä tapahtui historian tutkimuksen keinoin, katsotaan kuka teki, mitä teki, missä teki, kuka antoi käskyn mistäkin, mitkä on ne institutionaaliset lainsäädännölliset valtaan liittyvät tekijät, jotka johti siihen, että joku vääryys tapahtui. Oli se sitten vaikka Kanadassa intiaanien raastaminen kotoaan asuntolakouluihin ja niin kuin sen selvittäminen, niin itse esimerkiksi kun toimin perussa tämän totuuskomissiota perustavan ryhmän neuvonantajana, suosittelin ja näin myös aluksi kävi, että nimeksi tulisi totuuskomissio, koska siinä on niin paljon tekemistä. Ja totta kai se niin kuin totuuden selvittäminen avaa sitten mahdollisuuksia erilaisille hyvittämisen, sovittamisen ja muille mekanismeille, mutta jos lähdetään se niin kuin sovittaminen edellä, niin voi helposti käydä niin, että siitä tulee vaan keino lakasta niitä vääryyksiä edelleen maton alle sen sovittamisen nimissä. Tähän ei ole, tämä on aina vähän tilannekohtaista ja tietysti mielessä totuus ja sovinto. Komissio on myös vakiintunut semmoiseksi brändinimeksi, jossa se vaan niin kuin otetaan siitä käyttöön. Ja tämäkin voi olla ihan fine, tämä on osittain nominalismia, mutta siihen nimeen kannattaa jo kiinnittää huomiota. Sanon tämän siksi, koska lienee tiedossa, että Suomessa kun on tullut esille, että nyt näissä esityksissä on puhuttu sovintokomiteasta tai sovintokomissiosta, niin se on herättänyt jonkin verran pahaa verta, etenkin osan saamelaisaktivisteja keskuudessa. Mutta mun tarkoitus ei ole tässä niinkään mennä nyt saamelaiskysymykseen Suomessa, vaikka se tietysti tässä on yhtenä tekijänä sille, että miksi tämä homma kiinnostaa, vaan pohtia näitä yleisempiä kysymyksiä menneisyydestä. Siis menneisyyden totuuskomissiosta. No mitä totuuskomissiot niin kuin on, niin se niin kuin sellainen yleinen totuuskomissiotutkijoiden, kaikki asioita on kutsuttu, niin kuin tehdään totuuskomissio tästä ja tuosta, ja TV-keskustelut voi olla totuuskomissioita ja näin. Mutta se niin kuin periaatteessa virallinen totuuskomissio, yksi on, että se on virallinen, eli että se on jollain tapaa valtion perustama. Esimerkiksi Guatemalassa oli katolisen kirkon perustuma, semmoinen vähän niin kuin totuuskomissio, ja sitten oli valtion perustama historiallisen selvittämisen komitea, ja tämä jälkimmäinen oli nimenomaan se, johon viitataan, kun puhutaan totuuskomissiosta yleensä, että siinä valtiolla on rooli. Että se valtio niin kuin ottaa sen jonkinlaisen vastuun, mikä ei meinaa, että totuuskomission komissaarit olisi valtion edustajia tai välttämättä edes suoraan valtion nimeämiä. Mutta joka tapauksessa yleensä mielletään, että nämä niin kuin oikeat totuuskomissiot, niissä on valtion rooli, niillä on joku selkeä mandaatti siinä mielessä, että ne tutkii jotain määriteltyä aikaa, joka alkoi joskus ja päättyy johonkin, ja tämän ajan määrittely on joskus hyvin iso poliittinen kysymys. Mä muistan, mä olin Panamassa tutustumassa totuuskomissioon, ja ne tutki ihmisoikeusloukkauksia. Se mandaatti aika, mitä ne tutki, päättyi just ennen joulukuuta 1989. Ja ne sai selville, että oliko se nyt 90 ihmistä oli tapettu 12 vuoden aikana, tai joku vastaava luku. Ja sitten se, että paljonko kuukauden aikana sen jälkeen, mihin niiden mandaatti kuoli,
päättyi, kuinka monta silloin kuoli Yhdysvaltojen intervention aikana, kukaan ei vieläkään tiedä, koska sitä ei ole tutkittu. Mutta siinä tämä oli vain esimerkki siitä, että se aikakauden rajaus, mitä tutkitaan, on joskus poliittisesti merkittävä. Tämän totuuskomission mandaatti, aiemmin ne oli ehkä vähän simppelimpi, ja sitten on syntynyt tämmöinen kansainvälinen know-how, jonka yksi keskeisimpi edustaja on International Center for Transitional Justice, joka sijaitsee ainakin vielä joku tovi sitten sijaitsi Wall Streetin liepeillä Yhdysvalloissa. Erittäin hyvä asiantunteva putiikki. Niin siellä arvellaan, juttelin Eduardo Gonzalezin kanssa, joka on mun mielestä yksi maailman johtavia totuuskomissioasiantuntijoita, oli just saapunut Maliin, kun eilen puhuttiin, niin että harvemmin alle 2 vuodessa niin mitään saa aikaiseksi, että se niin totuuskomission työskentelyaika, paljonko se on. Sitten tulee kysymyksiä, että keitä ne komissaarit on. Tämä on niin kuin, että totuuskomissiossa on yleensä on niin nämä komission jäsenet, millä nimellä niitä nyt vaikka suomen kielellä halutaan kutsua, niin jää nähtäväksi, ja sitten on niinku tämä staffi ja niinku henkilöstöä. Mutta toki nämä komissaarit on se niinku näkyvä taho, joiden symbolinen rooli on keskeinen, ja niiden valinnasta, luonteesta, taustasta tulee aina kiistaa. Niitä voi olla joskus, niitä on usein nähnyt, että on vaikka 3, joskus voi olla 15 tai 17, ja sekin on niinku vähän sitten niinku monenlainen asia. Joskus olet valtio nimeää ne tuosta vaan, niin kuin presidentti tai joku muu nimeää ne. Joskus että perustetaan joku komitea, joka sitten seuloo niitä ja on isompi prosessi. Joskus on semmoinen, että annetaan eri ryhmille, joilla katsotaan olevan, jotka on jonkinlaisia stakeholdereita tässä, niin annetaan niille, että nimetkää te yksi, nimetkää te yksi ja nimetkää te yksi. Ja näitä on niin kuin monenlaisia tahoja. Ennen kiisteltiin siitä, että onko hyvä, että ne on ulkomaalaisia vai kansallisia. Ihan aluksi oletettiin jotenkin itsestään selvästi, että ne on niin kuin kansallisia, koska totuuskomissiot on hyvin kansallisia. Jossain niin kuin Suomen tyyppisessä saamelaiskysymyksessä tietysti hyvä miettiä, että mikä on se kansa ja mitä tämä kansa-asia, ketkä kokee kuuluvansa mihinkin kansaan, niin tämä jossain Chilessä tätä ei niin kauheasti mietitty, eikä oikeastaan Etelä-Afrikassakaan, vaikka siellä on toki sisäisiä näitä erilaisia kansaksi itsensä mieltäviä ryhmiä. Mutta joka tapauksessa ulkomaalaisissa on nähty ulkopuolisissa, ulkomaalaisissa joskus nähty se eto, että ne ei ole sekaantunut paikallisiin ristiriitoihin ja kaikkea tämmöistä, ja niiden on helpompi sanoa asioita suoraan. Ne on myös joskus suojatumpia, mikä nyt ei koske Suomen kaltaisia tilanteita, mutta jos puhutaan vakavista tappamisista ja joukkomurhista, niin usein niiden perheet ei esimerkiksi asu siinä maassa, niin se on iso etu, katsotaan olevan sille, että ne on ulkomaalaisia. Nämä oli kansallisia ennen, El Salvadorissa oli kokonaan ulkomaalaisia, Guatemalassa sovellettiin semmoista, että oli sekaisin, ja tästä ei ole mitään vallitsevaa konsensusta, että onko hyvä vai huono, että on ulkomaalaisia vai paikallisia, mutta on kysymys, joka tulee ottaa huomioon. Sitten on se ehkä iso kysymys vielä, että onko siinä näiden niin kuin uhrien edustajia? Onko siinä se ryhmä, joka on kokenut vääryyksiä, kuinka paljon on sen edustajia? Ja etenkin alkuperäiskansoja koskevissa komissioissa nyt mun mielestä aika ilmeinen semmoinen konsensus, että se on hyvä, että tällä ryhmällä itsellään, näillä alkuperäiskansoilla itsellään on hyvin vahva edustus, kenties vetovastuu näissä komissioissa, mikä varmaan Suomessa on hyvä pitää mielessä. Joskus se, että on Chilessä oli semmoinen tilanne, joka aiheutti paljon ristiriitoja, että nämä niin kuin kidutettujen ja ihmisoikeusloukkausten uhrien omaisten järjestöt ei päässyt siihen mielestään kovin paljon mukaan. Ja se tehtiin sillä, että puolet oli entisen Pinochetin hallinnon ja puolet oli uuden tämmöisen keskustalaisen kristillisdemokraattien ja demareiden hallinnon edustajia, ja tätä pidettiin niin kuin ongelmana, että se ei nimennyt nimiä niin kauheasti, se oli tavallaan maltillinen. Se hyöty, minkä mä itse koin siitä, että siellä niin kuin komissiossa on kuitenkin mukana joitain muitakin kuin pelkästään sen niin kuin vääryksiä kokeneen ryhmän edustajia, oli kun Suomeen tuli laiva nimeltä La Esmeralda 25 vuotta Chilen sotilaskaappauksen jälkeen, ja Suomessa tuli keskustelu. Mä kirjoitin Hesariin semmoisen mielipidejutun, että kidutuslaiva tulee vierailulle. No nyt tulee keskustelu, että onko se kidutettiinko siellä, no en mä tiedä, Chilen suurlähettiläs kutsui mut tapaamiseen, ja en mä nyt oikein tiedä, että nämä nyt on huhuja, en mä kiellä. Sitten mä tiedän, että sulla on toi totuuskomission raportti hyllyssä, avataanpa se sivulla tämä
La Esmeraldalla kidutettiin erityisesti naisia. Ketkä allekirjoittaa? Tässä on esimerkiksi Gonzalo Vial, jota mä olin haastatellut just vähän aikaa aikaisemmin Santiagossa, niin kuin olin haastatellut useimpia Chilen totuuskomission jäseniä. Pinochetin hallinnon diktatuurin entinen opetusministeri. Sen nimi on tässä alla. Johtopäätös, ei niinkään sille Chilen suurlähettiläälle, joka tiestän, vaan suomalaiselle medialle, jotka ei mitenkään voi tietää, että jos mä sanon, että se on kidutuslaiva, että onko tämä kommunistien propagandaa, onko tämä Amnesty International, mutta kun siinä on sen Gonzalo Viale, joka oli Pinochetin opetusministeri, nimi alla, niin sen jälkeen suomalainen lehdistö voi olla aiempaa merkittävästi vakuuttuneempi siitä, että kyllä se tosiaan on kidutuslaiva, vaikka Hesarissa tätä pyrittiinkin kiistämään. Johon täytyy sanoa, että Kari Huhta teki kyllä jutun sen jälkeen, jossa sanoi, että kyllä se oli kidutuslaiva, mutta ettei tule väärää todistusta lehdestä. Eli siinä voi joskus olla näissä, mikä näyttäytyi semmoisena rajoitteena, että siinä oli mukana näitä niin kuin konservatiivitahoja, jotka ei antanut sen totuuskomission mandaatin mennä kovin pohjamutia möyhiväksi niin kuin syyllisyyden selvittämisen kannalta, niin siitä oli hyötyä tämmöisen intersubjektiivisen niin kuin totuuden etabloimisessa. Mikä on totuuskomissioiden yksi keskeisistä tehtävistä? No aika loppuu tässä varmaan niin kuin sillä lailla aika pian, että näistä, mihin nämä sitten johtaa, eli tämä vääryyksien korjaaminen ja että mitä hyötyy tästä on ja miten se sitten se sovintohomma ja siellä. Niin kyllä se ehkä kaikkein keskeisin ja ilmeisin hyöty on kuitenkin se, että saadaan niinku semmoista tulkintaa historian kirjoitukseen niinku tämmöisen virallisen elimen kautta, jolla voi olla hyötyä vaikkapa opetuksessa. Tietenkään kukaan ei pysty kahlitsemaan tutkijayhteisön käsiä niin, että nyt meillä on tämä historian tutkimuksen tulokset, jotka tämä komissio on saanut aikaiseksi, ja tämän jälkeen kukaan ei puhu vuodesta 1918 muuta kuin sisällissotana. Niin tietenkään näin ei voi koskaan tapahtua. Mutta se, että tulee joku semmoinen niin kuin virallinen tulkinta siitä, että hei, että kyllä tuolla oikeasti syyllistyttiin, että oikeasti tapahtui niin kuin näitä asioita, vaikka nyt Kanadassa nämä asuntolakouluhommat, niin se, että se saadaan historian kirjoitukseen niin kuin siinä mielessä, että se tulee niin kuin kouluihin ja yliopistoihin. Se on ehkä se isoin homma. Ja sitten se, että sitä havainnollistetaan niillä storeilla. Että kun lukee, mäkin lueskelin Kanadan raporttia, niin se, miten niin kuin vanhemmilta kiellettiin niiden vanhemmuutta, intiaanivanhemmilta, kun ne vedettiin sinne asuntolakouluihin, niin se oli ihan mielettömän järkyttävää lukea. Ja se niin kuin, ulkopuoliselle havainnollistaa semmoisia peiteltyjä, vähän puhuttuja asioita, jotka ei ehkä muuten tulisi esille. Ja Kanadassa just haasteltiin valkoisia koululaisia, jotka koulussa luki näitä. Ja tämmöisten storien kautta se avautuu uudella tavalla, koska se koskettaa esimerkiksi nämä vanhemmuusstorit niin kuin ihmisiä semmoisella tavalla, jota muuten kouluopetukseen ei tulisi. Niin tämä on niinku se iso juttu. Sitten on nämä niinku rahalliset reparaatiot, maksetaanko uhreille tai omaisille. Mä itse mulla tuli sellainen kirja kuin Maailmanpoliittinen kansalliskävely, jossa leikittelin, jossa yksi saamelaisluku leikitteli ajatuksella, että Suomessa puhutaan kunniavelasta sotaveteraaneille, joille on panostettu aika paljon. Mun isä on sotainvaliidi, niin tosi paljon kyllä niinku kaikenlaista hienoa valtiota tehnyt heidän hyväkseen. Sitten on nämä vaikka asuntolakoulu ihmisoikeusloukkausten uhrit, joille ei ole tehty mitään, ei yhtään mitään millään tavalla. Ja en pysty rinnastamaan tietenkään sotiemme veteraaneja ja saamelaisasuntolakoulutoiminnan uhreja. Mutta molemmissa valtiolla on ilmeinen niinku rooli ja vastuu. Ja voisiko niinku soveltaa edes pikkusen sitä rahamäärää ja valtion niin kuin huolenpitoa siihen, että ajateltaisiin, että tässä on tämmöinen kunniavelkatyyppinen asia, jota kenties voisi pyrkiä Suomen valtio jollain tavalla ratkaisemaan niin kauan, kun niitä on vielä hengissä. Sotainvalideja on aika vähän, asuntolakoulujen loukkausten uhreja on vielä, mutta yhä vähemmän myös. Mutta nämä on niin kuin
tämän tyyppiset niin kuin reparaatiokysymykset. Tehdäänkö niitä nimeämällä katuja, pystyttämällä patsaita ja tämän tyyppisillä symbolisilla jutuilla, vai tehdäänkö niitä antamalla eläkkeitä tai antamalla jotain korvauksia ihmisille, niin näistä kiistellään aina, ja aina yhden puolen painottaminen voi johtaa niin kuin tyytymättömyyden ja epäoikeudenmukaisuuden tunteisiin. Ja esimerkiksi Argentiinassa tämä jako tosi paljon ihmisoikeusliikettä, kun osa Plaza de Mayo näideistä sanoi, että me ei hyväksytä mitään korvauksia, me ei hyväksytä mitään muistomerkkejä, ei katujen nimeämisiä meidän niin kuin kadonneiden tyttärien muistolle niin kauan kuin, että me halutaan, että joko meidän kadonneet lapset elävinä takaisin tai syylliset vankilaan. Mutta ennen kuin jompikumpi tapahtuu, yhtään katua ei saa nimetä niiden mukaan, eikä yhtään niin kuin lesken eläkettä saa myöntää. Tämä oli sen yhden niin kuin vähemmistönä olevan radikaaliporukan linja. Mä itse en pitänyt tätä kauhean järkevänä linjana, ja tämä ei ole Argentiinan ihmisoikeusliikkeiden valtavirran linja, mutta se on linja, joka on hyvä muistaa siinä, kun pohditaan, millaisia dilemmoja näihin niin kuin reparaatioihin, maksuihin ja symbolisiin hyvittämisiin liittyy. Olisiko se tässä? No kiitos, Teivo. Erinomainen puheenvuoro ja erittäin paljon ajatuksia herättävä. Itselle jotenkin nousee tässä se ehkä suurimmaksi nimenomaan kysymys tämmöisen totuuskomission niin kuin kokoonpanosta, että kuinka varmistaa, että mahdollisimman niin kuin laajasti tämmöinen ei-eliittiporukka tulee kuulluksi. Ja se on ehkä varmaan yksi näistä hankalimmista ja kysymyksistä. Meillä on nyt tässä sellainen tilanne, että kun pikkasen mentiin yli aikaa, niin me ei tehdä sitä, että otetaan Reetan Humalajoen puheenvuoro kahteen osaan, vaan me odotamme tässä, että tänne on tulossa saamelaiskäräjien puheenjohtaja Tiina Sanila-Aikio ja sitten oikeusministeriön kieli- ja demokratiayksikön johtaja Johanna Suurpää, mutta he ei ole vielä tässä, niin mä ajattelin, että tässä olisi tämmöinen pieni hetki ottaa muutama kysymys. Ja itse asiassa, Jenni, onko meillä joku mikrofoni, joka annetaan yleisölle, koska kaikki puheenvuorot pitäisi saada siihen striimiin, kun tätä katsoo striimin päässä tuntematon joukko ihmisiä. Joo. Mä ehkä voin antaa tätä mikrofonia sillä aikaa. Oliko se niin, että Arvi ehti ensimmäiseksi haluaa esittää kysymyksen? Tosin en tiedä, osaako kukaan vastata. Mutta se on hyvä sanoa nämä kysymykset ääneen kuitenkin, niin täällä voidaan sitten pohtia niitä siihen paneeliin lyhyesti. Kiitos. Kiitos, Reetta. Tämä tilaisuus ei vastannut minun odotuksia. Odotin sisältöä vähän erilaisena, mutta olen muuttanut tämän vastausstrategian ja lähtenyt siitä näkökulmasta, että tuo totuuskomissio on nyt sitten tulee. Ja ensimmäisenä tulee mieleen, että voidaanko siitä, miten ulkomailla on sovitteluprosessi järjestetty, päätellä sitä, miten Suomessa pitäisi järjestää. Et meillä ainakaan nämä äskeiset kaksi tapausta eivät millään liity tähän saamelaisten kysymykseen. Ja kun lakivaliokunta 2016 kävi Keski-Amerikassa tutustumassa ILO-sopimuksen ratifioimisasioihin, niin tämä ystävämme Kärnä suuresti iloisena ilmoitti, että joo, että siellä Keski-Amerikassa niin annetaan hyvin suuri paino
asiakirjanäytölle. Ja me olemme olleet oikein tyytyväisiä siihen, sillä mekin toivomme, että täällä Suomessa annettaisiin asiakirjanäytölle suuri merkitys. Kiitos. Kiitos. Nyt varmaan voidaan sitten tuossa paneelikeskustelussa palata myös tähän esitettyyn kysymykseen ja kommenttiin. Nyt minulla on ilo saada tänne hetkeksi. Ymmärsin, että nämä on lounastauolla hyvät ihmiset tänne rynnänneet meidän seuraksemme, eli Tiina Sanila-Aikio, saamelaiskäräjien puheenjohtaja, ja Johanna Suurpää, kieli- ja demokratiayksikön johtaja oikeusministeriöstä. Ja he ymmärtääkseni tietävät tässä Suomessa perustetusta sovintokomiteasta jonkun verran jo enemmän kuin ainakaan minä. Ja toivon, että he vähän avaavat omissa lyhyissä puheenvuoroissaansa tilannetta nyt, ja ehkä se myös antaa sitten vähän vastauksia tähän suuntaankin. Mä en tiedä, onko se tämä mikrofoni vai? Nämä toimii kanssa. Eli voi laittaa. Okei, okay, ne varmaan on päällä. Tätä ei tarvitse. Niin, hyvä. Tiedotbukit, hei kaikille. Ei kuulu. Eli ottaa lähemmäs. Noniin. Joko nyt on parempi ääni? Ei, eli otetaan se. No niin, hyvä. Tervepukit, hei kaikille. Minä olen Tiina Sanila-Aikio, saamelaiskäräjien puheenjohtaja. Todella hienoa nähdä, että täällä on näin paljon väkeä paikalla. Ja varmasti ymmärsin, että tämä striimataan, niin siellä varmasti on myös paljon tuttuja kasvoja. Hienoa nähdä teitä kaikkia. Hyvää uutta vuotta minun puolesta tähän alkuun. Totuus ja sovinto -teema on noussut saamelaisten keskuudessa noin viimeisen 4 vuoden aikana keskusteluun. Ja tämä teeman käsittely on aloitettu näistä 3 Pohjoismaasta, ensimmäisenä Ruotsissa. Mallia tälle on saatu Kanadasta erityisesti, jossa on ollut hyvin tärkeä, samaan aikaan merkittävä, mutta raskas prosessi, ja näitä historioita, näitä kertomuksia, näitä kokemuksia ja niiden esiin tuomisia ja näkyväksi tekemisiä, niin sitä on kaivattu myös täällä saamelaisten keskuudessa suhteessa valtaväestöihin. No, toki kun saamelaiset on yksi kansa 4 valtiossa, on ollut kysymyksenä se, että miten tällaista prosessia tai miten tällaisia prosesseja tulisi yhdessä edistää, ja saamelaispolitiikka on alkanut puhua tästä toki yhteisöjen aloitteesta, ja näitä teemoja on käsitelty viimeisten vuosien aikana eri yhteyksissä. Ja tässä yhteydessä haluan erityisesti nostaa saamelaisen parlamentaarisen neuvoston, joka on 3 saamelaiskäräjin ja sitten Venäjän saamelaisyhdistysten yhteistyöelin, ja siellä kautta tämä keskustelu on nostettu parlamentaariselle tasolle saamelaisessa politiikassa. Tätä käsiteltiin Trondheimissa noin vuosi sitten saamelaisten kansallispäivän juhlallisuuksien aikaan, kun tuli kuluneeksi 100 vuotta siitä, kun saamelaiset aloittivat tai järjestäytyivät rajat ylittävästi poliittisella saralla. Ja täällä tämän juhlallisuuden tai juhlallisuuksien aikana pidettiin parlamentaarikkojen konferenssi, jossa tämä teema oli hyvin keskeisesti esillä. Ja siellä kuultiin erityisesti, mitä Ruotsin puolella on tässä prosessissa viimeisten vuosien aikana tapahtunut, mutta myös, että mitä saamelaiset yhteisesti yhtenä kansana tältä prosessilta haluaisivat. No,
Tämä on sitten pikkuhiljaa siirtynyt myös tänne Suomen puolelle ja saamelaiskäräjien toimintakauden tai vaalikauden 2016-2019 vaalikauden toimintaohjelmaan ensimmäisenä kirjauksena tuli sitten, että perustetaan totuuskomissio. Ja tämä, pelkästään jo tämä kirjaus 2016 vuoden alkupuolella niin on tavallaan avannut ovet tälle keskustelulle niin saamelaisyhteisöjen sisällä rajat ylittävästi, mutta myös erityisesti täällä Suomen puolella ja sitten valtion ja muiden toimijoiden suuntaan. Tässä nyt matkan varrella on tarkentunut se termi, mitä saamelaiskäräjät tällä hetkellä käyttää tästä, on totuus- ja sovintoprosessi. Ja tässä on monenlaisia keskusteluja käyty valtion ja eri toimijoiden suuntaan, mutta tässä kohden nostaisin erityisesti merkittävänä sen, että saamelaiskäräjät tapasi pääministerin viime toukokuussa, eli 2017 toukokuussa, ja tavallaan, että mikä tarve tällaiselle prosessille erityisesti Suomessa on ja minkälaisia asioita tähän tulisi liittää. Saamelaiskäräjät on tuolloin nostanut tavallaan neljä tasoa tälle, jotka ovat hyvin laajoja tasoja. Ja ensimmäinen taso tässä on saamelaisten ja valtion väliset suhteet. Toinen taso on saamelaisten ja Suomen kansankirkkojen väliset suhteet, eli evankelis-luterilaisen kirkon ja ortodoksisen kirkon ja saamelaisten väliset suhteet. Kolmantena tasona saamelaisten sisäiset suhteet, ja näillä tarkoitan esimerkiksi eri kieliryhmien välisiä suhteita tai eri paikkakunnilla asuvien saamelaisten välisiä suhteita tai eri elinkeinojen välisiä suhteita. Ja sitten neljäntenä tasona saamelaisten ja muun paikallisen väestön väliset suhteet. Mutta jos ajatellaan, että mikä tässä on se kaikista tärkein taso, niin se on se ensimmäinen taso, eli saamelaisten ja valtion väliset suhteet, josta tavallaan kaikki se kumpuaa ja on lähtöisin, mikä tällä hetkellä saamelaisten tilanteessa on ongelmallista. Ja jos tässä sitten siirtyisin lyhyesti siihen, että miten, miksi tällaiselle prosessille on tarvetta, on erityisesti se, me elämme Suomessa, jossa saamelaiset ovat hyvin näkymätön, marginaalinen osa Suomea ja virallista Suomea, ja tämän prosessin tarkoituksena on tuoda niitä kokemuksia, tuoda niitä vaikeita yhteisiä historioita, tuoda erilaisia näkökulmia ja sitä historiaa, tapahtumia näkyväksi saamelaiselta näkökulmalta. Ja tässä kohden, jos esimerkiksi yhtenä suurena kokonaisuutena katsotaan asuntola-aikoja ja miten nämä ovat vaikuttaneet saamelaisten nykytilanteeseen, niin sieltä kumpuaa todella monenlaisia kysymyksiä siitä, että on kielenmenetystä, on fyysistä, henkistä, seksuaalista väkivaltaa ja tämä asuntolakokemus on voinut esimerkiksi johtaa siihen, että ei olla osattu olla vanhempia omille lapsilleen. Ja sitten taas tämä on johtanut esimerkiksi adoptioihin, tämä on johtanut huostaanottoihin. Ja mihin
mihin niin kuin kaikkeen yhdellä aikakaudella on voinut olla todella suuri vaikutus. Joten, ja tämä kaikki on näkymätöntä ja tiedostamatonta suurelle valtaväestölle ja viralliselle Suomelle. Ja miten me osaisimme tehdä parempia päätöksiä suhteessa saamelaisiin, jos se konteksti, jos se historia ei ole tiedossa ja jos ei vaikutukset niille teoille tai muille ole tiedossa, niin tämä on minusta yksi niistä keskeisimmistä asioista, minkä uskon tulevan esille ja jonka toivon, että tämän prosessin aikana käsittelisimme. Kiitos. Sopiiko puheenjohtaja, jatkan tähän heti perään. Musta tuntuu, että meillä on varmaan paljon keskustelua, niin ehkä vaan lyhyesti täydennän tätä Tiinan puheenvuoroa. Mutta ennen sitä kiitokset järjestäjille tämän tilaisuuden järjestämistä. Minusta on aivan erinomaista nähdä, että täällä on aivan tupa täynnä. Että tästä asiasta on erittäin tärkeää käydä keskustelua ja varmasti tällainen niin kuin näkökulmien yhdistäminen, mikä tässä on, että on historioitsijoiden ja tutkijoiden laaja-alaisempia ja globaalimpia näkökulmia ja sitten näitä meidän omia ajankohtaisia kysymyksiä liittyen saamelaisiin, niin katsotaan tässä yhdessä, niin mielellään kuunneltaisiin koko aika, mutta kyllä täällä meidän edustus on paikalla sitten kertomassa. Tiina kävi läpi tätä historiaa, sitä, että kysymys on myös muiden Pohjoismaiden hankkeista, että ikään kuin saamen kansaa tässä suhteessa koskettavasta asiasta. Mutta ehkä vielä tuosta viime vuosien historiasta, niin toki myös hallitus on tietoinen siitä, että viime vuosien historia saamelaisuudistuksissa on ollut vaikea. Että itsekin henkilökohtaisesti on ollut esimerkiksi ILO-sopimuksen ratifiointia koskevissa keskusteluissa mukana vähintään 15 vuotta. Ja tämä on tietenkin herättänyt odotuksia ja pelkoja ja frustraatiota ja näin poispäin. Ehkä koko alueella ja tietenkin sitten viime hallituskaudella myöskin se, että saamelaiskäräjälain uudistus, joka oli neuvoteltu yhdessä saamelaiskäräjien kanssa, niin ei sitten edennytkään, niin oli yksi esimerkki tällaisesta vaikeasta kehityksestä, että kyllä nähdään niin kuin suuri tarve paitsi tälle, niin muutenkin edetä tässä asiakokonaisuudessa. Ja tosiaan syy, miksi me nyt ei olla kuin tämä pikakäynti tänään, niin on se, että meillä on saamelaiskäräjälain toimikunta tässä samana päivänä koko päivän kokouksessaan, niin se on tarkoitus, siis se on erittäin olennainen asia ja toivottavasti saataisiin tällä hallituskaudella nyt sitten sen uudistusmaaliin. Sen lisäksi voi mainita, että muun muassa saamen kielilaki on eduskunnassa, ILO 169 ratifiointiesitys on siis sinänsä edelleen eduskunnassa vireillä ja on vielä koko ensi vuoden on sovittu semmoinen jatkoaika. Pohjoismaisen sopimuksen neuvottelutulos on olemassa ja siihen odotetaan saamelaisten näkemyksiä vielä vähän ehkä tarkemmin ja mietitään sitten sen prosessin jatkoa. Kaiken kaikkiaan niin kuin kieleen liittyvät asiat on myös aika paljon. Opetuksesta on käyty keskustelua, miten sitä voitaisiin kehittää esimerkiksi saamelaisalueen ulkopuolella ja on käyty dialogia erityisesti saamelaisnuorten kanssa siitä, että mitkä edellytykset tänä päivänä on saamelaisnuorilla pitää yllä saamen kieltä ja kulttuuria ja identiteettiä. Eli aika monella niin kuin saralla tapahtuu tällä hetkellä saamelaisasioissa ja totta kai tämä on nyt sitten tärkeä osa sitä. Toisaalta voi sanoa niin, että se luottamus kasvaa ja toivottavasti vahvistuu myös tässä niin kuin kokonaisuudessa niin, että tällaiselle komissiolle, jos se päädytään asettamaan, on sitten hyvät toimintaedellytykset. Hallituksen puolella nähdään, että kysymys on ennen kaikkea saamelaisten asiasta. Me halutaan kunnioittaa perustuslaista lähtevää itsemääräämisoikeutta ja itsehallintoa myöskin tässä asiassa. Ja sen takia siis hallitus ei ole edennyt, vaan ollaan kuuntelemassa saamelaisten näkemyksiä. Saamelaisyhteisö käy, niin kuin Tiina sanoi, omia keskustelujaan asiasta. Ja siis ei ole päätöstä, toisin kuin joistakin julkisista puheenvuoroista saattaisi päätellä, vielä komission nimestä, mandaatista, toimintatavoista, kokoonpanosta, vaan todella kuulemme nyt ensin niin kuin saamelaisten omia näkemyksiä tässä. Totta kai tässä sitten tullaan tarvitsemaan dialogia, niin kuin Tiina sanoikin,
hallituksen ja saamelaisten välillä, kun ensin nyt päästään alkuun ja katsotaan, että miltä pohjalta halutaan edetä. Ehkä voisin kuitenkin sanoa, että työntekijähankkeelle on palkattu. Sopiiko, jos esittelen? Kun sattuu olemaan ensimmäinen päivä, Anni-Kristiina Juuso on aloittanut tänään sinänsä valtioneuvoston kanslian palveluksessa tämän, nimenomaan tämän sovintokomissio, tai mikä nimi sillä sitten loppupuksi tuleekaan, nimeä siis ei ole päätetty, niin edistämisen tehtävissä, että häneen voi olla yhteydessä, jos jotain asiaa siltä osin tulee. Nämä kysymykset, mitkä nyt tähän asti keskustelussa on alustavasti on ollut, niin Tiinan puheenvuorossa jo aika hyvin tulikin, eli varmasti tosiaan kielen kulttuurin menetykseen asuntolakoulukokemuksiin liittyvät kysymykset on niin kuin tyypillisesti sellainen, joka myöskin tästä Kanadan mallista, eli Kanadan komission mandaattihan keskittyy just tähän sikäläiseen Indian Schools-järjestelmään, niin vaikuttaisi luontevalta ja myöskin selkeästi kansainvälisistä kokemuksista ja myöskin meidän omista havainnoista voi tietysti todeta sen, että nämä on todella vaikeita asioita, eli semmoinen riittävä henkinen tuki ja niiden psykologisten traumojen asianmukainen käsittely on varmasti niin kuin yksi peruspalikka, joka tapauksessa tässä tulee olemaan, mutta niin kuin sanottu, niin miten sitten tarkemmin se mandaatti tulee täsmentymään, niin sitä ei ole vielä päätetty. Toki me toivotaan niin, että nähtäisi tämä niin kuin tämmöisenä prosessina, jossa olisi tiettyjä etappeja. Nyt ihan fakta on se, että tämä hallituskausi ei ole enää kauhean pitkä, eli jos jotain halutaan tähän, niin sen pitäisi olla suhteellisen niin kuin rajattu, mutta on selvää, että koko prosessi tulee vaatimaan pidemmän ajan, eli ehkä niin kuin nähdä tämä tämmöisinä niin kuin etappeina, joka etenee vähän ehkä niistä kokemuksistakin matkan varrella oppien, niin tuntuisi hyvältä lähtökohdalla tässä vaiheessa. Ja totta kai näissä on aina myös se riski, että jos odotukset on liian suuria ja ikään kuin, niin kuin ei nähdä, missä prosessissa olisi hyvä edistää mitäkin asiaa, niin sitten tietysti on myös aina se mahdollisuus, että syntyy pettymyksiä ja sen takia mieluummin yritettäisiin lähteä sillä vähän varovasti ja kuunnellen liikkeelle tässä asiassa. Ehkä nämä täydentäviksi huomioiksi niin kuin meidän puolesta ja mielellään vastaillaan kysymyksiin. Kiitos. Kiitos paljon näistä selkeyttävistä kommenteista. Nyt en tiennytkään, että meillä on mahdollisuus ottaa tässä muutama kysymys. Tämä on aivan mahtava tilaisuus. Eli jospa teillä on nyt kysymyksiä nimenomaan Johanna Suurpäälle tai Tiina Sanila-Aikiolle, niin tässä onkin heti ensimmäinen kysyjä. Pyydän, että kysytte lyhyesti, koska tiedän, että heidän aikansa on hyvin rajallinen, niin että mahdollisimman moni saa kysyttyä. Mikko Pyhälä, kiitos. Me voitaisiin kerätä kiitos näitä kysymyksiä, esityksistä. Ja vastaatte sitten kerralla. Eikö olisi mahdollista ratifioida nyt se ILO-sopimus ja tehdään se saamelaiskäräjälaki sitten, kun se saadaan valmiiksi? No, tässä on Aikion Ilo, Inarin saamelainen sekä Utsjoen saamelainen. Ajattelin kysyä tällaista, että tämä totuuskomissio on aika vahvasti lähtenyt tämmöisellä tietyn tyyppisellä mandaatilla. Tässä itse asiassa jää tämmöinen kuva, että tietyt niin sanotut ei-porosaamelaiset jäävät ulkopuolelle leirin. Tämmöinen kuva on syntynyt heti tässä, kun saamelaisyhteisön jäseniä keskustelettaa. No sitten toinen juttu, onko tämä poliittinen ratkaisu, pyritäänkö tässä tietyn tyyppiseen saamelaiskäräjien tahtotilaan, ratkaisumalliin ja niin edelleen. Ja sitten toinen, vielä kolmas kysymys, että tämä totuuskomissio on valittu puheenjohtaja, on edellisessä saamelaiskäräjälain valmistelussa ollut mukana ja epäonnistunut siinä, että tämä jotenkin tuntuu vaan hassulta. Kiitos. Joo, täällä olisi. Irja Seuraervikari. Kiitos, Tiina.
kerroit, että saamelaiset on kansa, joka asuu neljässä maassa, ja totuuskomissioita on nyt perusteella 3 Pohjoismaassa. Miten olette ajatellut saamelaiset tätä yhteydenpitoa eri totuuskomissioiden välillä? Kiitos. Annetaanko nyt tilaisuus vastata? Annan tämän paremmin toimivan mikrofonin teille. Kiitos hyvistä kysymyksistä. Ensinnäkin meillä ei ole totuuskomissiota eikä mitään komissiota vielä siis perustettu, eikä näin ollen meillä ei ole valittua puheenjohtajaa. Meidän saamelaiskäräjien lähetekeskustelussa, joka on käyty viime kesäkuussa, on nimenomaan painotettu sitä, että tämä olisi saamelaiskäräjien ulkopuolella toimiva prosessi, kun tämä saadaan käynnistettyä, joten tämä tavallaan irrotettaisiin tästä poliittisesta toimijasta täysin. Mä olen pahoillani, jos joillain saamelaisilla, joko yksittäisillä henkilöillä tai sitten suuremmilla ryhmillä on semmoinen tunne, että ovat jääneet ulkopuolelle. Tässä ollaan käyty erilaisia taustoittavia keskusteluja tässä noin vuoden ajan, ja nyt on selkeästi tullut se esille, että meidän yhteisöt tarvitsevat aikaa keskustellakseen ja kerätäkseen niitä näkemyksiä ja ajatuksia, että mitä tämä prosessi oikein tarkoittaa ja minkälaisia tavoitteita ja tähtäimiä oikein on. Ja näin ollen esimerkiksi saamelaiskäräjät ei ole aloittanut vielä mandaattineuvotteluja, vaan nyt ajatuksena on syventää tätä tietoa, mitä nämä totuus- ja sovintoprosessit eri puolilla maailmaa ovat tuoneet niille kohteilleen ja osapuolille, ja myös järjestää meillä täällä semmoinen seminaari, jossa näitä ulkomaisia kokemuksia, kansainvälisiä kokemuksia käytäisiin läpi. Tämän lisäksi näissä taustattavissa keskusteluissa on tullut esille hyvin selkeästi se, että täytyisi olla kuulemisia eri puolilla saamelaisten kotiseutualuetta, mutta myös niissä keskittymissä täällä kotiseutualueen ulkopuolella, että mitä saamelaisyhteisö näkee tärkeäksi ennen kuin tätä prosessia aloitetaan viedä sen suuremmasti eteenpäin. Tämä oli erittäin hyvä kysymys tästä rajat ylittävästä yhteydenpidosta. Saamelainen parlamentaarinen neuvosto ja sen hallitus erityisesti, niin nyt näissä kokouksissa, mitä nyt Ruotsin ja Norjan saamelaiskäräjien vaalien järjestäytymisten jälkeen on pidetty, niin meillä on asialistalla ollut tavallaan statusraportti kustakin maasta, että pidämme hyvin, hyvin tiiviisti toisiamme ajan tasalla siitä, että mitä tapahtuu. Ja esimerkiksi nämä seminaarit ja kuulemiset, mitä on, niin näistä annetaan tieto sitten myös muiden maiden saamelaisille, koska toki meidän yhteinen resurssointi tämän asian tiimoilta on erittäin tärkeää. Kiitos. Suurimpaan osaan taisi Tiina vastata, mutta no joo, Mikko Pyhälä kysyi, että miksei nyt vaan ratifioida sitä iloa, että saamelaiskäräjälaki voisi odottaa. Kuitenkin on varmasti niin, että saamelaiskäräjälailla on vähän niin kuin deadline, eli seuraavat saamelaiskäräjävaalit on jo 2019, ja on selvästi tarvetta sille, että siihen mennessä me se laki uudistettaisiin, ja siinä on myös selkeästi vanhentuneita säännöksiä, että se on niin kuin ikään kuin kipeästi tarpeessa. Ja sitten näillä muilla prosesseilla pohjoismainen sopimus ja tämä sovintoprosessi, totuus- ja sovintoprosessi, mitä nimeä käytetäänkään, niin niillä on tavallaan, ne on lähtenyt muualtakin, eli niillä on omia aikatauluja. Meillä on kyllä tosi paljon nyt tällä hetkellä pöydällä, että varmasti siihenkin asiaan tullaan sitten palaamaan, mutta kyllä näillä näyttäisi olevan nyt erityinen tarve juuri nyt.
Ja siis tosiaan, niin kuin Tiina sanoi, ei ole sovintokomissiolla tai muulla komissiolla puheenjohtaja, koska sellaista ei ole asetettu eikä kokoonpanosta edes käyty keskustelua vielä. Tästä on saattanut syntyä vähän väärä käsitys, kun puhe julkisuudessa on käsitelty, mutta näin asia siis on. Eli hallituksen näkökulmasta kysymys on siitä, että saamelaiskäräjät on tehnyt ehdotuksen, aloitteen pääministerille tämän tyyppisen totuus- ja sovintokomission käynnistämisestä, ja hallitus on suhtautunut siihen myönteisesti, mutta niin kuin sanottu, kuuntelee nyt ensin saamelaisyhteisön näkemyksiä, että minkälainen ja niin poispäin siitä tulisi tulla. Kiitos. Nyt olisi vielä 3 tai 4 kysymystä, toivottavasti hyvin lyhyitä kysymyksiä, että saadaan ne ennen kuin te joudutte lähtemään. Että Anita Pesonen, annatko sitten sen jälkeen Astrid Thorsille sun taakse? Kiitos. Anita Pesonen, ja seuraan aika tiiviisti tätä. Olen tutkinut erityisesti Inarin saamelaisia sukuja ja tämmöisiä. Sen ehkä teen tällaisen suuhun kiinni. Ei tässä tarvitse nuolla. No, niin se, mikä minua on hämmästyttänyt täällä, on se, että olen saanut saamelaiskäräjien taholta ja saamelaisten medioiden taholta, lähinnä Yle Sapmin ja sivulta ja uutisista, semmoisen käsityksen, että on asetettu tämmöinen. Ja se on, minusta tämä on linjassa siihen, että mä toivon, että saamelaiskäräjät tehostaa sitä tiedottamistaan. Et nyt on, minä seuraan saamelaiskäräjien kaikkia näitä sivuja ja pöytäkirjoja, mutta se on hyvin vaikeaa pysyä ajan tasalla, koska ne pöytäkirjat tulee milloin tulee. Ja niissä pöytäkirjoissa ei ole liitteitä, joihin päätöksissä viitataan. Ja tämä on omiaan kyllä sekoittamaan tätä pakkaa. Ja näissä muissakin asioissa, jotka koskee saamelaisia, niin esimerkiksi ei osa saamelaiskäräjien jäsenistäkään sillä tavalla ole mukana tai päässyt mukaan niihin valmisteluihin. Ja siinä on tämä vanha juttu. Onko sinulla hyvin lyhyt, koska nyt meillä on kyllä tämä lista? Joo, okei, okay, hyvä. Eli transparenssia kaipaa Anita. Joo, kiitos teille, että ehditte tämän kaikkein kiireiden keskus, ja kiitos järjestelijöille. Mietin sellaista vertailukohtaa, nimittäin Ruotsissa ja Norjassa on ollut rommien osalta niin sanotut vitbok, ei välttämättä totuuskomissiota, mutta selvittelyasia. Ruotsissa johti sitä Maria Leisner Ronkin alaisuudessa ja Knut Wollebeck Norjassa. Oletteko tutustuneet näihin malleihin, ja onko siinä niin kuin esitöissä jotain tehtävissä? Ruotsissahan erityisesti sanottiin, että olisi pitänyt perustaa sen Witboogin jälkeen totuuskomissio. Mutta onko siitä jotain opittavaa myöskin, koska samalla kaltaisuuksiahan on? Pirja-Kristiina Virtanen. Joo, kiitoksia hyvin paljon. Haluaisin kysyä vähän lisätietoa, jos teillä olisi antaa siitä, että miten tämä kuuleminen tapahtuu, koska kipeistä asioista puhuminen voi olla hyvin vaikeata ja hyvin vaikeata sanallisesti itseänsä ilmaista. Ja Grönlannissa esimerkiksi, kun nyt oli siellä juuri tämä sovittelukomission raportti, niin siellä, siis kun tutkittiin Grönlannin hallituksen vääryksiä inuitteja kohtaan, niin alkuperäiskansanväestölle annettiin varoja esimerkiksi musiikin tekemiseen ja taiteen tekemiseen, että myös sitä kautta pystyi paremmin ymmärtämään itseään ja sitten kansana, että minkälaisia me ollaan ja omaa historiaa. Niin onko tällaista ajateltu täällä saamelaisten parissa? Kiitos. No niin, tässä tuli lisää hyviä kysymyksiä. Ensinnäkin tästä saamelaiskäräjien tiedottamisesta. Meillä ei ole omaa tiedottajaa, joka täysin johtuu siitä, että meillä ei ole siihen tarpeellisia varoja. Kaikki tekevät sen, mitä pystyvät, ja mä toivon, että vuoden 2018 aikana me pystytään resursoimaan saamelaiskäräjiä erityisesti vuodesta 2019 lähtien eteenpäin
aivan eri tavalla kuin tähän asti. Eli mä olen tosi pahoillani, että täytyy resurssikysymyksiin viitata tässä yhteydessä ja niin kuin pyrimme toki siihen, että teemme parhaamme siltä osin. Tässä ehkä nyt sekoittaa se, että saamelaiskäräjälain muutosta valmisteleva toimikunta on asetettu ja tätä seuraava seurantaryhmä ja näihin puheenjohtajistot ja niin edelleen. Eli tämä ehkä sekoittaa nyt sitä tähän totuus- ja sovintoprosessiin. Nämä Ruotsissa erityisesti saamelaisia koskeneet Vitbook-asiakirjat, niin näihin olemme tutustuneet ja on todella merkittävää tässä kohdin todeta se, että Suomessa on tilanne se, että saamelaiskäräjät ja Suomen hallitus ovat keskustelleet tästä ja sopineet, että tämmöinen prosessi aloitetaan. Tällaista keskusteluahan ei Ruotsissa käyty, vaan erityisesti kirkon ja saamelaiskäräjien johdolla tätä työtä tehtiin ja sitten heidän yhdenvertaisuusvaltuutettua vastaava taho on nyt sittemmin mukana, mutta että valtio ei ole sitoutunut minun ymmärtääkseni tähän prosessiin. Norjassa taas viime kesäkuussa 2017 suurkäräjät, eli eduskuntaa vastaava laitos, on tehnyt päätöksen siitä, että saamelaisten ja kveenien kanssa aloitetaan tällainen prosessi. Näistä, että miten kuuleminen tapahtuu, todella hienoa, että toitte esille tämän Grönlannin esimerkin, koska nimenomaan tällaisia hyviä käytäntöjä tässä vaiheessa kartoitellaan ja niitä vaihtoehtoja, että miten kuulemiset voisivat tapahtua. Näissä taustakeskusteluissa, mitä minä olen käynyt, niin on tullut erityisesti esille se, että on erittäin traumaattisia kokemuksia, joita ei julkisessa tilaisuudessa pystytä tuomaan esille. Joten tämmöinen anonymiteetin suoja ja se turvallinen tilaisuus kertoa niistä omista kokemuksistaan, niin täytyy voida niin kuin turvata ja myös tämmöinen kirjallinen tuottaminen niistä kokemuksista, eli että antaa kirjallisesti sen oman kokemuksensa, kun ei pysty mahdollisesti sanallisesti sitä tuomaan julki, niin tällaisista erilaisista muodoista on taustakeskusteluissa, mitä minä olen käynyt, niin ollut puhetta. Tässä tuli sekä Astrid Thorsin kysymyksessä että sitten tässä Grönlannin yhteydessä tosiaan kysymys siitä, että tulee selvittää näitä kansainvälisiä kokemuksia ja tosiaan ehkä myös romaneihin liittyvät esimerkiksi on kyllä relevantteja, että sitä on syytä katsoa tarkemmin. Ja tähän on nyt aika paljon panostettukin kyllä tähän nimenomaan kansainvälisten kokemusten selvittämiseen ja totta kai tehdään siinä myöskin jatkossa erittäin mielellään yhteistyötä teidän kanssa. Ehkä hyvä mainita, että Antti Pentikäinen, joka hoitaa tämmöistä perinteistä uskonnollisten ja perinteisten sovittelijoiden verkostoa, niin kuin hän se nyt kääntyy suunnilleen New Yorkissa, niin on myös tämän hankkeen toimeksiannosta käynyt hyvin laajasti keskustelua kansainvälisten toimijoiden kanssa ja kerännyt näitä kokemuksia toki myös Suomen toimijoiden kanssa. Ja tosiaan, niin kuin Tiina sanoi, on tarkoitus järjestää myös tällainen seminaari, joka ei ole vielä nyt aloitusseminaari, koska ei olla niin pitkällä tässä hankkeessa, mutta on tämmöinen kansainvälisten kokemusten ja niistä oppimisen seminaari tässä ihan aika lähiaikoina, kun vielä vahvistuu sitten, että miten luennoitsijoille sopii. Et kyllä ehdottomasti tämä on niin kuin viisautta katsoa sitä, että mitä on tehty, mitä niistä on ehkä opittu. Ja monia kysymyksiä, muun muassa tämä totuus ja sovinto niiden välillä nyt sitten painottaminen, että kyllä meitä on myös niin kuin tavallaan varoitettu siitä totuussanasta ainakaan pelkästään käytettynä, että jos siitä ikään kuin seuraa sille yhteisölle mitään, niin sekin voi johtaa pettymykseen. Ja onko se totuus nyt välttämättä aina niin kuin yksulotteinen asia. Toisaalta sitten varmasti myös sitä tarvitaan, jotta sille sovinnolle on edellytykset. Et esimerkiksi tätä
tätä tullaan tässä kansainvälisessä tarkastelussa pohtimaan tarkemmin. No niin, kiitos oikein paljon. Ja näistä kansainvälisiä esimerkkejä tässä esittelikin meillä Sirkka Ahonen ja Teivo Teivainen, että jos teillä on mahdollisuus katsoa vaikka jälkikäteen heidän aika loistavat esitykset, niin se voi olla hyvä idea. Kiitämme nyt teitä ja siirrämme eteenpäin ohjelmassa. Siirsimme jo kertaalleen kaimaani Reetta Humalajokea ja hänen esitystänsä, mutta nyt on sinun vuorosi. Ja Reetta Humalajoki on siis Turun yliopistossa Suomen Akatemian tutkijatohtorina, eli postdokkina. Ja hän on hyvinkin laajasti tutkinut Kanadan ja Yhdysvaltojen alkuperäiskansojen aktivismia ja myöskin näitä totuuskomissioita ja totuusprosesseja siellä, ja tulee meille niistä tässä kertomaan. Sulla on varmaan toi mikrofoni, joka toimii. Tämä ilmeisesti kuuluu. Joo. No, kiitoksia ihan ensimmäiseksi tapahtuman järjestäjille, ja ehdottomasti nyt he lähtivät jo huoneesta, mutta Tiina Sanila Aikioille ja Johanna Suurpäälle heidän alustuksestaan, että toi oli todella, todella opettava ja hienoa meille kaikille kuulla heidän puheenvuoronsa tästä tulevasta Suomen totuuskomissiosta. Me kuultiin aika paljon viittauksia Kanadan tilanteeseen, ja nyt tuon ehkä hieman lisätietoa siitä heille, jotka ei välttämättä tiedä kovin paljon Kanadan totuus- ja sovintokomissiosta. Ja haluan myös tuoda esille muitakin esimerkkejä Pohjois-Amerikasta, koska siellä on varsinkin Yhdysvalloissa myös niitä vähän huonompia esimerkkejä siitä, miten sovintoa voi hoitaa ja miten siitä voi tullakin jotain ihan muuta kuin sovintoa. Ja mä haluan taas esittää tämän kysymyksen, mistä ollaan keskusteltu aika paljon jo tänään, että mikä tämän komission nimityksen pitäisi olla, totuus- vai sovintokomissio vai molemmat? Et voiko sovintoa kuitenkaan tehdä tutkimatta ensin totuutta, ja sitten toisaalta mitä hyötyä on totuudesta, jos sitä ei seuraa minkäänlainen muutos? Ja Pohjois-Amerikassa on jo pitkä sovitteluyritysten historia, josta kannattaa ottaa oppia suomalaista sovittelukäytäntöä suunniteltaessa. Tietysti tämä Kanadan komissio on niistä tunnetuin esimerkki. Mutta nämä eri sovitteluyritykset kuitenkin osoittavat, että totuus ja sovinto ovat molemmat välttämättömiä osia valtion ja alkuperäiskansojen välisten suhteiden kehittämiseen. Tässä nyt keskityn lähinnä Kanadan totuus- ja sovintokomissioon, mutta haluan tuoda lyhyesti myös esille näitä yhdysvaltalaisia esimerkkejä sekä verrata lyhyesti molempien maiden esittämiä anteeksipyyntöjä, koska ne anteeksipyynnöt on erittäin tärkeitä osia mitä tahansa sovintoprosessia. Mutta aluksi haluan tehdä selväksi, että Pohjois-Amerikan esimerkit ja varsinkin tämä Kanadan esimerkki eroavat muista tänään käsittelemistämme tapauksista. Kanadan totuus- ja sovintokomissio, kuten kuultiin, perustettiin nimenomaan kuulemaan alkuperäiskansa-asioita ja asuntolakouluhistoriaa lähinnä. Niin ihan näin käytännön asioihin, niin se Kanadan komissio aloitti toimintansa vuonna 2008 ja sen loppuraportti julkaistiin vuonna 2015. Ja tämä oli ensimmäinen, joka keskittyi nimenomaan alkuperäiskansojen asioihin. Näin ollen siihen liittyy erityisiä haasteita, jotka poikkesivat muista komissioista. Tutkijoiden Brian Ricen ja Anne Snyderin mukaan Kanadan haasteet johtuivat siitä, että kanadalainen yhteiskunta polveutuu asuttajista ja alkuperäiskansoista, eli on asuttajayhteiskunta, eli englanniksi settler society. Ricen ja Snyderin tunnistamat kolme asuttajayhteiskunnan pääpiirrettä vaikeuttavat sovintomahdollisuuksia Kanadan kaltaisissa maissa. Ja mä nyt luettelen nämä pääpiirteet ja voitte itse kukin miettiä, kuinka hyvin nämä myös soveltuu Suomen tilanteeseen. Ensinnäkin asuttajayhteiskunnassa kolonialismin aiheuttama alkuperäiskansojen satoja vuosia kokema syrjintä jatkuu edelleen ja vaikuttaa heidän asemaansa yhteiskunnassa. Toiseksi kansalliset myytit kieltävät totuuden alkuperäiskansojen kokemasta kohtelusta ja vahvistavat stereotyyppistä kuvaa alkuperäiskansoista lapsenomaisina ja vähempiarvoisina ihmisinä. Ja kolmanneksi, kulttuurien, kielten ja identiteettien tuhoamisen seurauksena alkuperäiskansat eivät ainoastaan koe vihaa asuttajia kohtaan, vaan voivat myös tuntea epävarmuutta ja itseinhoa. Tätä voisi myös kutsua sisäiseksi kolonisaatioksi. Jatkuva syrjintä, kansalliset myytit ja sisäinen kolonisaatio ovat piirteitä, jotka vaikeuttavat mahdollisuuksia luoda sovintoa alkuperäiskansojen ja muiden kansalaisten välille.
Sovinto on mahdottomuus tilanteessa, jossa syrjintä jatkuu ja alkuperäiskansojen oikeuksia ei tunnusteta. Sovinto menneistä asioista ei riitä, jos jatkuvaa syrjintää ei noteerata. Tämän näkee esimerkiksi Yhdysvaltojen yrityksestä tehdä sovintoa alkuperäiskansojen maa-oikeuksien suhteen 50-luvulla. Vuonna 1947 Yhdysvalloissa perustettiin tilapäinen komissio käsittelemään eri alkuperäiskansojen korvausvaatimuksia menetetyistä maista ja resursseista. Alun perin alkuperäiskansajärjestöt kehuivat komissiota ja pitivät sitä valtion tunnustuksena rikkoneensa alkuperäiskansojen kanssa tehtyjä sopimuksia. Komission tarkoituksena ei ollut sovitella, eli englanniksi sanottuna reconcile, valtion ja alkuperäiskansojen välisiä suhteita. Sen sijaan maksamalla korvauksia valtio pyrki sopimaan, eli settle, tietyt riidat, jotta näiden kansojen erityisasema voitaisiin poistaa ja heidät voisi paremmin sulauttaa valtaväestöön. Joissakin tapauksissa valtion virkamiehet jopa tekivät alkuperäiskansojen edustajille selväksi, että jo sovitut korvaukset maksettaisiin heille ainoastaan, jos he hyväksyisivät laillisen alkuperäiskansastatuksen poistamisen. Samankaltaiset komissiot suunniteltiin myös Kanadaan, mutta siinä vaiheessa siitä ei saatu mandaatista ja rahoituksesta sovittua. Ja tietysti tällainen korvausprosessi poikkeaa valtavasti näistä nykyisistä totuuskomissioista, joista on puhe ollut tänään. Sen toiminnasta ei raportoitu julkisesti ja heitä kiinnosti oikeastaan vain se maan omistus. Mutta tämä on kuitenkin selkeä esimerkki siitä, miten yritys sopia pelkästään tiettyjä historiallisia rikkeitä ilman minkäänlaista laajempaa menneiden ja nykyisten suhteiden käsittelyä voikin toimia itse asiassa sulauttamisen välineenä. Sovinto ei välttämättä tuekaan alkuperäiskansojen oikeuksia, vaan valtio voi käyttää sitä niiden vähentämiseen. Tämä perustuu siihen näkemykseen, että korvaamalla menneet vahingot, asiat on loppuun käsitelty, eikä ole enää tarvetta ajatella näitä ryhmiä alkuperäiskansoina. Kanadassakin on jo ennen totuus- ja sovintokomissiota ollut erilaisia sovitteluyrityksiä sekä maa-oikeuksiin että asuntolakouluihin liittyen. Kanadan maa-oikeuksien itsenäinen korvauskomissio toimi 1900-luvun alkupuolella vuoteen 2009, ja se käsitteli alkuperäiskansojen korvausvaatimuksia, jotka valtio oli jo kertaalleen hylännyt. Tätä ei kuitenkaan seurannut statuksen poisto. Vuodesta 1991 vuoteen 1996 toimi myös Royal Commission on Aboriginal Peoples, valtion perustama komissio, joka tutki ja loi yli 3000 sivua pitkän raportin alkuperäiskansojen tilanteesta Kanadassa. Ja tämä jälkimmäinen komissio pui myös asuntolakouluasiaa. Eli mun pointti tässä on, että tällä on jo Kanadassa tehty jo pitkä työ ennen tätä totuus- ja sovintokomissiota, mitä vastaavaa ei välttämättä Suomessa ole nähty tähän mennessä. Varsinainen totuus- ja sovintokomissio lähti kanteesta, jonka asuntolakouluista selviytyneiden ryhmä nosti valtiota vastaan. Ja tämä, siis valtio ja tämä asuntolakouluoppilaiden ryhmä sopii oikeuden ulkopuolella, ja tähän sopimukseen liittyi se, että perustetaan totuus- ja sovintokomissio. Ja entisille oppilaille maksettiin myös korvauksia jonkin verran heidän kokemistaan kärsimyksistä. Tämän komission mandaattiin kuului siis raportin laatiminen asuntolakoulujen historiasta sekä sen jatkuvista vaikutuksista alkuperäiskansayhteisöihin. Ja komission 5 vuoden työlle määriteltiin 60 miljoonan dollarin, eli noin 40 miljoonan euron budjetti. Komission alku oli kuitenkin hankala. Suomeen tulevan komission liittyen, no me juuri keskustelimme siitä, että ketä nimetään komissaareiksi, mutta Paula Lehtomäen lausuma Ylelle, niin se herätti aika paljon närää siitä, koska hän mainitsi, että on ajateltu suomalaisia henkilöitä johtamaan tätä. Tietysti nyt kuulimme, että se ei välttämättä vastaa todellisuutta, vaan että tämä on medialle tehty kommentti. Mutta siihen nähden niin halusin tuoda esille, että Kanadan totuus- ja sovintokomission puheenjohtajaksi nimettiin ensiksi ei-alkuperäiskansaan kuuluva henkilö, Harry Laforme, ja siitä seurasi aika vakavia ongelmia. Komissio ei päässyt alkuun. Laforme ja hänen apukomissaarinsa, joista toinen oli vain alkuperäiskansaan kuuluva henkilö, he riitaantuivat aika nopeasti. Ja se riita kiteytyi siihen, että oliko totuus vai sovinto tärkeämpi pointti komissiossa. Eli Laformen mukaan nämä apukomissaarit keskittyivät liikaa pelkästään totuuteen, kun hän olisi halunnut siirtyä jo sovintoon. Loppujen lopuksi kaikki erosivat tehtävistään. Ja nyt sitä seurasi siis tämä uuden
kolmen komissaarin valitseminen. Lopulta puheenjohtajaksi nimettiin Murray Sinclair, joka oli Manitoban provinssin ensimmäinen alkuperäiskansaan kuuluva tuomari. Häntä tukemaan valittiin ansioitunut toimittaja ja kouluttaja Murray Wilson sekä entinen kansanedustaja Wilton Littlechild, Erminskin Cree-kansan jäsen. Eli heidän johtamana komission pääasiallinen tehtävä oli tuoda alkuperäiskansojen kokemukset asuntolakoulusta koko kansan tietoisuuteen. Ja se oli se, mihin nämä kolme uutta komissaaria keskittyivät. Asuntolakoulut ovat kipeä muisto lähihistoriasta Kanadan alkuperäiskansoille. Koulut toimivat yli 100 vuotta. Viimeinen suljettiin vasta vuonna 1996. Ja ainakin 6000, todennäköisesti todella moni, todennäköisesti vielä useampi. Lapsi kuoli valtion ja kirkkojen vetämissä kouluissa ja monet kohtasivat fyysistä ja seksuaalista väkivaltaa. Ja kuten Teivo toi esille, niin näiden kertomusten kuuleminen on todella koskettavaa ja hankala asia. Käytännössä komissio keskittyi entisten asuntolaoppilaiden kokemusten kuulemiseen ja tämän historian tunnustamiseen ja tallentamiseen. Komissio vastaan otti yli 6750 lausuntoa asuntolakoulun kokeneilta ja nauhoitti yli 1355 tuntia heidän haastattelujaan. Komission tehtävänä oli myös järjestää 7 kansallista tapahtumaa ympäri maata, joissa valtaväestö ja alkuperäiskansojen jäsenet kokoontuivat käsittelemään tätä traumaa. Nämä tapahtumat kesti yleensä useamman päivän ja yleisössä oli komission ja valtion, siis komission ja valtion edustajia sekä ihan tavallisia kansalaisia tietysti. Ja näille tavallisille kansalaisille oli järjestetty myös opetustelttoja, joissa yleisö saattoi tutustua oman kotikuntansa asuntolakoulujen historiaan. Ja ne tapahtumat järjestettiin pitkälti alkuperäiskansojen ehdoilla ja niissä eri kansojen perinteillä ja symboliikalla oli keskeinen rooli. Esimerkiksi syyskuussa 2013 Vancouverin tapahtuma avattiin seremonialla, jossa eri alkuperäiskansojen kanoottiryhmät meloivat paikallisia Coast Salish-kansojen edustajia vastaan. Ja tähän kuului myös lauluja, pyhän tulen sytyttäminen ja rumpujen soittoa. Tapahtuman aikana lavalla istui komission edustajien lisäksi Coast Salish-kansojen arvostettuja vanhempia jäseniä, eli he olivat todella vahvasti tässä mukana. Näistä tapahtumista näkyi ja kuului alkuperäiskansayhteisöjen ja yksilöiden äänet. Tämä näkyvyys ja kunnioitus asuntolakoulusta selvinneitä kohtaan olivat keskeisiä luomaan ilmapiiriä, jossa selviytyjät pystyivät jakamaan muistonsa. Näitä tapahtumia suunniteltaessa otettiin huomioon se taakka, jota monet edelleen kantoivat mukanaan. 10 vuotta asuntolakouluja käynyt Lorna Standing Ready kertoi tunteneensa häpeää osallistuessaan ensimmäistä kertaa totuuskomission tapahtumaan. Hänestä tuntui alkuun, ettei hän ansainnut kunnioitusta, mutta tapahtuman ilmapiiri auttoi häntä käsittelemään asiaa. Hänen kertomuksestaan näkee selvästi, kuinka tärkeää asuntolakouluista selvinneille oli saada näkyvää tunnustusta heidän kokemalleen vääryydelle. Totuuden esille tuominen yleisten tapahtumien kautta oli tärkeää siis sekä tuomaan sitä tietoa koko kansalle, että auttamaan alkuperäiskansoja käsittelemään traumaa omien yhteisöjensä sisällä. Kanadan totuus- ja sovintokomission kohdistui myös kritiikkiä. Joidenkin mukaan komissio keskittyi muutaman rahoitetun vuotensa aikana liikaa totuuden löytämiseen. Toisten mielestä komissio oli liian rajallinen keskittyessään pelkästään asuntolakouluihin sen sijaan, että olisi holistisesti käsitellyt valtion vääryksiä alkuperäiskansia kohtaan. Komission vuonna 2015 julkaisema loppuraportti on tässä suhteessa erityisen tärkeä. Se sisältää 94 toimintakutsua, jotka komissio näkee tarpeelliseksi sovinnon luomiseen. Komission johtaja Murray Sinclairin mukaan todellista sovintoa ei voikaan komission lyhyen elinkaaren aikana saavuttaa, vaan muutoksen on tapahduttava hitaasti monen sukupolven aikana. Hän siis näkee komission sovitteluprosessin ensimmäisenä osana. Tuomalla totuuden esille, komissio loi pohjan sen sovintotyön jatkumiselle. Ja näissä toimintakutsuissa koulutuksella on keskeinen osa. Ja moni meistä on varmaan lukenut Rauno Kuokkasen kirjoituksia sovintokomissiosta, Suomen sovintokomissiosta ja Kanadan opeista siihen. Ja hänen mukaansa tämä Kanadan mallin tärkein oppi Suomen sovittelutyölle on nimenomaan se koulutuksen rooli. Saamelaisista ja Suomen kolonisaatiohistoriasta ei tällä hetkellä kouluissa opeteta käytännössä mitään. Ja sovintoa ei oikeastaan voi tällaiselle pohjalle rakentaa. Kanadan loppuraporttiin sisältyikin paljon materiaalia asuntolakoulujen historiasta ja alkuperäiskansojen nykytilanteesta, joka soveltuu käyttöön kouluissa.
ja yliopistoissa. Ja tätä kautta komissio pyrkii luomaan hyvän pohjan sovintotyön jatkamiselle. Ja nämä toimintakutsut on myös painettu kirjaseen, joka on lähetetty yli 100 000 kanadalaiseen kotiin. Eli sitä tietoa kierrätetään todella laajasti. Nyt minulta valitettavasti aika alkaa loppumaan kesken, eli en pääse kunnolla paneutumaan näihin anteeksipyyntöihin, mutta halusin vaan ihan lopuksi tuoda esille tai kysyä teiltä, että tiesittekö, että vuonna 2009 Yhdysvallat pyysi virallisesti anteeksi alkuperäiskansoiltaan? Joo, varmasti moni tiesi täällä, koska on asiaan perehtynyt, mutta tämä viesti, joka oli osa Obaman allekirjoittamaa puolustusmäärärahalainsäädäntöä, on kaikkien kansalaisten puolesta. Valtion osuutta ei siinä mitenkään erityisesti tunnusteta. Ja siihen liitettiin myös huomio, että tämä ei millään tavalla oikeuttanut alkuperäiskansojen vaatimaan korvauksia. Sitä ei myös missään vaiheessa esitetty suoraan alkuperäiskansojen edustajille, eikä sitä julkistettu millään tavalla tai edes luettu ääneen. Niin mitä merkitystä on äänettömällä anteeksi pyynnöllä? Nyt useampi ehkä tietää siitä Kanadan esimerkistä, jossa pyydettiin anteeksi kolmella eri alkuperäiskansakielellä, englanniksi ja ranskaksi, ja tietää, kuinka suuri merkitys tällä oli Kanadan sovintokomission työn aloitukselle. Mutta halusin tuoda myös tämän yhdysvaltalaisen esimerkin niin varoittavana esimerkkinä, että miten ei hoideta anteeksi pyyntöä. Ja minusta ehkä lopuksi haluan vaan sanoa, että sovintotyö ei etene, jos samalla tuetaan hankkeita, jotka estävät alkuperäiskansojen oikeuksien toteuttamista. Ja tämä on mielestäni se tärkein huomio Suomen sovintokomissiota suunniteltaessa. Kanadan totuus- ja sovintokomission myötä kuitenkin yhä useampi kanadalainen tietää alkuperäiskansoista ja heidän historiastaan ja on valmis tukemaan heidän oikeuksien toteutumista käytännössä. Tässä on minusta tärkeä viesti, ei pelkästään saamelaisille, vaan meille tutkijoille ja muille suomalaisille. Että siitä huolimatta, miten Suomen sovintokomissio kehittyy, meidän on tarkasti seurattava valtion toimintaa ja sovittelun työtä nyt komission toiminnan aikana ja myös pitkälle tulevaisuuteen. Ja meidän on yhdessä varmistettava, ettei tästä Suomen sovintotyöstä tule pelkkää puhetta. Kiitos. Kiitos, ja olen pahoillani, että siirryn vähän Reetta hoputtamaan, koska aihe oli erinomaisen kiinnostava, ja monet yksityiskohdat on varmaan sellaisia, joita voidaan sitten paneelikeskustelussa vielä kysellä tarkemmin. Tuo ajatus varsinkin siitä, että sovinto ei voi syntyä, jos ei sen pohjalla ole tietoa, on minusta aika merkityksellinen. Meidän viimeinen puheenvuoro tulee Jan Löfströmiltä, joka on historian ja yhteiskunnallisen aineiden didaktiikan yliopiston lehtori. Hyvää päivää. Me ei kerrottukään tässä aikaisemmin tapaamaan Helsingin yliopistosta. Ja hän on tehnyt erinomaisen uran nimenomaan pohdiskellen anteeksi pyynnön ja anteeksi annon merkitystä. Ja tulee nyt sitten vielä erityisesti puhumaan näistä aiheista meille hetken ajan. Ja sen jälkeen siis seuraa paneeli, joka tarkoittaa sitä, että yleisö saa esittää kysymyksiä. Kuuluuko hyvin? Joo. No niin, kiitoksia kutsusta tänne esiintymään. Olen tosiaankin tuolta Snellmanin kadun pohjoispäästä, eli kasvatustieteestä tiedekunnasta, ja virallinen nimikkeeni on tosiaan aika pitkä ja mahtipontinen. Olen historian ja yhteiskunnallisten aineiden didaktiikan yliopiston lehtori, ja se kutsu tänne saattaa tosiaankin liittyä siihen, että olen muinoin toimittanut muun muassa sen kirjan Voiko historiaa hyvittää, johon Sirkka Ahonenkin on kontribuoinut, ja toki moni muukin kollega eri tieteen aloilta. Ja sitten jonkin verran tämä tematiikka on nyt ollut sitten työpöydälläni siinä yhteydessä, kun olen ollut tekemisissä näiden Ruotsin viime aikojen lakien kanssa, jotka ovat olleet siis lait, joiden pohjalta on voitu maksaa korvauksia vasten tahtoaan sterilisoiduille ja sitten kaltoinkohdelluille huostaanotetuille lapsille. Hyvin kiinnostavia tapauksia nekin. No niin, yritän olla nyt suhteellisen nopea sitten kuitenkin tässä omassa
esityksessäni, jossa jo nyt edeltäjiä kuunneltua, niin ajattelen, että voisi varmaan monta kohtaa skipata tai yhdistää tai jollain tavalla toisin muotoilla, mutta ei voi mitään. Tarvitsen tähän nämä slaidit kuitenkin tueksi, että en rupea luistelemaan liikaa. Lupasin tuon otsikon anteeksipyyntöjen politiikka ja siihen alkuun vaan mietin sitä, että se on ihan hyvä ja hyväksyin sen. Olen itse kuitenkin usein käyttänyt, kun näitä erilaisia ilmaisuja nyt esiintyy, on historialliset anteeksipyynnöt ja poliittiset anteeksipyynnöt ja viralliset anteeksipyynnöt ja sama sitten på svenska ja in English, official apologies, historical apologies ja niin poispäin. Ja sitten tämä, mistä ehkä itse pidän eniten, vaikka se on vähän kommervenkkinen, institutionaaliset anteeksipyynnöt, koska kysehän on kuitenkin siitä, että siellä on joku instituutio, valtiollinen, kirkollinen tai joku muu taho, joissain tapauksissa ehkä liikeyrityskin vaikkapa, joka esittää sen anteeksi pyyntönsä jonkin menneisyyden traagisen tapahtuman tai teon tai ilmiön vuoksi. No, ei sitä siis sen kummempaa, mutta jos lipsahtaa nyt tässä, että sanon instituutioista anteeksi pyynnöt, niin se siis liittyy siihen, että pidän sitä käsitettä aika semmoisena osuvana. No joo. Sitten asia, jonka kyllä hyvin tiedämme ja tiedätte, tämä institutionaalisten anteeksipyyntöjen suorastaan räjähdysmäinen kasvu viimeisenä vuosikymmenen. Tuokin on jo vanha kuvio, se on otettu, kuten pienellä näkyy, Steven Pinkerin kirjasta, joka sekin on jo jonkin verran vanha. Ja vaikka nyt sitten tietysti voi aina kysyä silleen metodologiselta kannalta, että mitäköhän tähänkin on nyt laskettu mukaan ja mitä pitäisi olla mukana tai ei pitäisi olla mukana, mutta se idea nyt kuitenkin on ihan varmasti juuri tuo, että kun katsotaan poliittisten ja uskonnollisten johtajien jonkinlaisia anteeksipyynnön ja pahoittelun julkisia lausumia, niin tuo Steven Pinkerin erään toisen aineiston pohjalta piirtämä käyrä on kyllä varsin puhuva. Ja tuo Age of Apology, joka esiintyy joidenkin kirjojenkin otsikoissa, on tosiaan myös aika osuva. No, mitä taustoja tuolle graafille nyt sitten on, että tuolla tavalla anteeksipyynnöt on tosiaan ponnahtaneet ylöspäin, niin niitähän on varmaan monta, ja uskon, että moni kollega tässä voisi paljon niin kuin syvällisemmin ja osuvammin niitä analysoida. Eli tässä nyt on vain jonkunlainen kimara siitä, miten sitä on tutkijoiden parissa analysoitu tätä ilmiötä sinänsä, ja vaikea varmaankaan nyt suorastaan todentaa, että tuosta se johtuu, se käppyrän nousu, mutta varmasti eri tavoilla on mukana näitä eri tekijöitä, joista nyt yksi on tietysti se, että tuossa 80-luvun loppupuolella ja 90-luvulla oli lukuisia poliittisia murroksia ympäri maailmaa, ja niiden jälkeen sitten tehtiin tiliä kyseisissä yhteiskunnissa Etelä-Afrikasta Itä-Eurooppaan ja Etelä-Amerikasta sitten Aasian puolellekin. Eli siellä nyt figureeraa sitten tuo käsite transitional justice aika vahvasti. No sitten toinen tekijä, joka tässä on hyvä muistaa, on se, että erilaisten vähemmistöjen, marginalisoitujen, sorrettujen, sivuutettujen vähemmistöjen poliittinen painoarvo on oikeastaan voisi sanoa 60-luvulta lähtien kasvanut, ja he ovat itse nostaneet esiin omia kollektiivisia kokemuksiaan, muistojaan, jotka ovat traumaattisia, traagisia, ja sitten myös ovat aktiivisesti niitä hyvityksiä pyrkineet saamaan jonkinlaisia hyvityksen eleitä tai myös konkreettisia. Et se on yksi siellä taustatekijä, ja siihen läheisesti kytkeytyy ylipäänsä identiteettipolitiikan prominenssi, keskeisyys viime vuosikymmeninä monissakin yhteiskunnissa. Olen pistänyt tuohon ihan pienellä ranskalaisella viivalla sellaisen kysymyksen, joka itseäni nyt on sitten myös kiinnostanut sen vähän, mitä tästä aihepiiristä on kirjoittanut, ja se on tuo teema, johon tässä oikeastaan edelliset puhujat ovat vähän niin kuin joissain kohden lyhyesti viitanneet, nimittäin tämä inkluusio ja myös itse asiassa ekskluusio, eli niin kuin tyylipuhtaimmillaanhan kyse on siitä, että jos valtiovalta esittää, tai kun valtiovalta esittää virallisen anteeksipyynnön jonkin väestön osan kokemasta sorrosta tai kaltoinkohtelusta, niin sehän on eräässä mielessä niin kuin kutsu, tai niin kuin myönnetään, että teidän kokemuksenne, teidän tarinanne, teidän kertomuksenne kuuluu meidän yhteiseen jaettuun kansalliseen tai ehkä jopa globaaliin kertomukseen. Et siinä mielessä siinä on se inkluusion elementti, joka on hyvin vahva. Mutta
minua sit itse on varsinkin kiinnostanut se eksklusiivisuuden ainakin potentiaali, joka nyt tavallaan muun muassa on läsnä siinä, mitä tässä edelliset puhujat pohti tähän saamelaisten asian käsittelyyn liittyen. Esimerkiksi kun tehdään jo sitten valintoja, kuka kutsutaan mukaan, ketkä kutsutaan pöydän ääreen, ketkä kokevat asian omakseen. Ja olen joskus sit yhdessä paperissa jopa sellaistakin aika kierroa ajatusta pohtinut, missä määrin se, että jonkin valtion edustaja virallisesti juuri lausuu hyvin arvovaltaisesti, että kaikkien tämän maan kansalaisten ja maani hallituksen puolesta pyydän anteeksi jotain tiettyä juttua, niin implisiittisesti se tavallaan antaa sen viestin, että nyt kaikki, jotka haluaa olla kunnon tämän maan X-kansalaisen, niin teidän pitäisi kokea tämä nyt sitten niin kuin ihan omakohtaisesti ja syvästi. Jos ette sitä tee, niin ette ole kyllä sitten kunnon kanadalaisia tai saksalaisia tai suomalaisia tai jotain muita. Ja tämä on semmoinen, mikä minua kiinnostaa, tämmöinen twist, joka saattaa olla niin kuin tällaisten anteeksi pyyntöjen mukana vähän niin kuin huomaamatta, mutta ei sitä sen enempää. Ehkä se ei ole edes kovin merkittävä, mutta vaan kiinnostava näkökohta. No sitten on tuossa tuo, että nykyään modernilta valtiolta odotetaan kansainvälisillä foorumeilla sitä, että se on jollain lailla uskottava myös niin kuin moraalisena toimijana, ja siihen noin vähän kyynisemmin ajatellen liittyy juuri tämä image managementin ulottuvuus, joka ehkä inspiroi poliittisia johtajia esittämään näitä anteeksi pyyntöjä. No sitten nuo kaksi viimeistä on ehkä vähän niin kuin positiivisimpia ja optimistisimpia. Ajatellaan, että no ehkä tämmöinen moraalinen käänne on niin kuin tosiaan tapahtunut. Ihmisoikeusajattelua korostetaan, se otetaan vakavasti, ihmisoikeudet. Ja myös mielellään myös otan esiin tuon sivilisoitumisen ja sivilisaation käsitteen. Eli näin osoitan kunnioitukseni Norbert Eliasille, joka pohti, miten noin pitkässä juoksussa vuosisatojen mittaan yhteiskunnallisten rakenteiden muuttuessa, kuka ties tietyllä tavalla empatiakyky lisääntyy, aletaan kokea niin kuin ihan oikeasti silleen omakohtaisesti tärkeäksi, että jotkut ihmiset ovat kokeneet jotain ikävää, traagista tai kokevat jatkuvasti, ja se niin kuin tunnetaan sillä lailla vahvasti, että tähän pitäisi puuttua, voidaan samaistua toisten negatiivisiin kokemuksiin. No tuon skippaan. Ja siirryn sitten suoraan, koska aika on varmaan aika rajallinen, siirryn sitten vaan näihin, mitä oikeasti on myös edellisessä puheenvuorossa varmaan jollain lailla on sivuttu, reaktioita, mahdollisia vaikutuksia, mitä poliittiset anteeksipyynnöt, tai siis instituutioiset anteeksipyynnöt historian vääryyksistä ehkä herättää. Ja siinä nyt on sinänsä tuo ensimmäinen pallukka vaan muistuttamassa, että näkökulmatkin totta kai on nyt hyvin erilaisia. Ajatellaanko anteeksipyynnön kohteen vai anteeksipyynnön esittäjän kannalta, vai sitten lainausmerkeissä sivullisten kannalta, jotka siis ovat niitä, jotka ajattelevat, että tämä ei heihin oikeastaan mitenkään liity tämä koko keskustelu. Eri asia, onko nyt oikeasti sellaista positiota niin usein olemassakaan. Mutta joka tapauksessa yhtäältä totta kai poliittiset anteeksi pyynnöt ovat saattaneet joskus heidät herättää näitä positiivisia reaktioita, tyytyväisyyttä, helpottuneisuutta. Ja tähän joissain näissä puheenvuoroissahan juuri ehkä vähän viitattiinkin, että myös ne, jotka ovat kokeneet jotain negatiivista, traagista menneisyydessä, saattavat kokea sen vuoksi häpeää, syyllisyyttä ja miettiä, että olikohan meistä tosiaan jotain vikaa. Olikohan niin kuin oma tämä väestöryhmä jollain tavalla huono noin niin kuin moraalisessa mielessä. Ja kun sitten joku arvovaltainen taho esittää sen anteeksi pyynnön, että tuli tehtyä tosi pahasti teitä kohtaan, niin kyllä se niin kuin joissain todistajalausunnoissa sitten ilmenee, että tulee se semmoinen, että okei, ei meissä tosiaan ollut mitään syyllisyyttä, häpeää. No sitten se tämmöinen virallinen instituutiollinen anteeksipyyntö antaa juuri tähän äskeiseenkin liittyen semmoista moraalista oikeutusta, minun tulkintani, minun niin kuin viiteryhmäni tulkinta menneisyydestä, että sillä on painoarvoa. Se jotenkin tuo esiin sen puuttuvan historian tai vaietun historian, se antaa moraalisen oikeutuksen sille, mitä olen sanomassa, ja sitten suluissa totean, että toki se sitten jatkossa saattaa myös merkitä, että se antaa oikeutuksen joillekin juridisille vaateille, ehkä myös taloudellisille vaateille. Ja tähän liittyy sitten oman identiteetin vahvistuminen, ja tarkoitan kansalaisuutta tuossa diassa, siis merkityksessä citizenship, niin kuin sillä tavalla, että on niin kuin jonkun yhteiskunnan täysivaltainen jäsen myös kulttuurisessa mielessä, perinnettäni, kieltäni,
katsomustani, muistojani arvostetaan. Semmoiset on näitä positiivisia reaktioita tai vaikutuksia. Mutta sitten on totta kai myös näitä, jotka ovat vähän niin kuin jotain muuta, tyytymättömyyttä, skeptisyyttä. Voisin ajatella, että melkein mikä tahansa tämmöinen sovintototuusprosessi jättää aina jotkut tyytymättömiksi. Se nyt ei merkitse sitä, että pitäisi jättää tekemättä sitten, mutta vaan siihen voi niin kuin mentaalisesti varautua, että jostain kuitenkin ihan ehkä ymmärrettävästi jotkut kokevat tyytymättömyyttä. Yksi on tietysti ehkä se, että tämmöinen instituutioiden anteeksi pyyntö koetaan ylipäänsä jälkijättöiseksi, se olisi pitänyt tehdä jo 50 vuotta sitten, 100 vuotta sitten, ja sehän on vain puhetta. Tässä otan sen verran puoli minuuttia tästä vielä niin kuin vähän pienen sivuhypyn. Muistan sen niin hyvin, ehkä jotkut teistäkin, että joskus silloin kun Matti Vanhanen oli pääministeri, hän esitti pääministerin ominaisuudessa anteeksi pyynnön siitä, että eräs kansalaisjärjestö oli nettisivuillaan julkaissut niitä niin kutsuttuja Muhammed-pilapiirroksia, muistaakseni se oli niitä. Ja muistan vaan sen iltapäivän radiouutislähetyksen, olen ihan 100 varma, voisin lyödä 50 euroa vetoa, 100 vaikka, että Matti Vanhanen sanoi siinä muun muassa näin, kun toimittaja kysyi, että no mitä se nyt pääministerille on, niin kuin kuuluu mennä pyytämään anteeksi, mitä joku kansalaisjärjestö tekee nettisivuillaan, niin pääministeri sanoi muun muassa näin, ja eihän se anteeksi pyyntö maksa mitään. Ja mietin, että se oli oikeastaan tavallaan aika realistinen, mutta tavallaan aika niin kuin tyly huomio tavallaan, että ja okei, niin eihän se on halpaa puhettahan se on tavallaan, joten ihan ymmärrettävästi joissain yhteyksissä se voi herättää sitten tyytymättömyyttä. No sitten on tämä periaatteellinen taso, joka on siinä, että kun joku esittää instituutioiden anteeksi pyynnön jonkun historiallisen, ehkä kaukaisenkin asian vuoksi, menee 4 minuutissa varmaan, niin jotkut voi kysyä, että no mutta eikö vastuu aina henkilökohtaista, mitä minä teen? Et mitä se nyt kuuluu, mitä isovanhempani tai heidän isovanhemmat on tehneet? Siinä on tavallaan semmoinen ulottuvuus, joka tuli vastaan, kun tein haastatteluja silloin 10 vuotta sitten lukiolaisten parissa, juuri miten he suhtautuu tällaisiin anteeksi pyyntöihin ja hyvityksiin. Niin se spontaani reaktio oli heillä usein, että no, mutta eihän se niinku kuulu mulle oikeastaan mitään, mitä on tapahtunut 100 vuotta. Mä voin olla pahoillani ja mä voin muistaa, mitä on tapahtunut, mutta mitä järkeä mennä pyytämään anteeksi, että se on ikään kuin moraalifilosofisesti outo ajatus. No sitten on tuo oman identiteetin kyseenalaistuminen, liittyy ehkä varsinkin siihen, jos on niin kuin oma kansallinen tai joku muu identiteetti ankkuroitu hyvin vahvasti siihen, että minun kansani tarina on loistava ja virheetön ja kunniakas, niin silloin tietysti se ei kuulosta ehkä niin hyvältä, jos joku sitten vaikkapa valtiojohtajanakin menee pyytämään anteeksi, mitä on tehty menneisyydessä. Ja sitten tietysti tuo pelko mahdollisista seurausvaikutuksista, että jos pyytää virallisesti anteeksi jostain, niin sitten on portit auki taloudellisille korvausvaatimuksille ynnä muille. Joo. No tuosta anteeksi pyynnön tulkinnasta ja ajoituksesta vaan 2 lyhyttä ajatusta, joista tuota ensimmäinen on tuo tosiaan, että se retorinen aspekti kai siinä nyt kuitenkin saattaa olla useinkin se juuri se tärkein, että muistaakseni nuo aihepiirin tutkijat kai puhuu tämmöisistä perlokutionaarisista puheakteista, että se ylipäänsä, että niin kuin, vähän niin kuin tähän vuoden aikaan sanotaan, hyvää uutta vuotta, ja se on oikeastaan semmoinen niin kuin signaali, että okei, kiva nähdä taas, mukavaa, kohteliasta ja niin poispäin, niin tässä poliittisessa anteeksi pyynnössäkin se perlokutionaari sitä, että mä otan sut vakavasti, ja se ei oikeastaan niin kuin menen sit niin pitkälle välttämättä siihen, että miettii sitä moraalifilosofista kytkentää, että kuka on vastuusta tarkkaan ottaen mistään tai jostain tietystä, mutta että otetaan tämä asia vakavasti. Olen niin kuin pyytämässä anteeksi. Se on eri asia sitten ymmärtää, kun osapuolet asian eri tavalla ja siinä tulee kai juuri tämä totuus, sovinto, pragmaattisuus, periaatteellisuus, dilemma vastaan. Ja sitten viimeinen, tai no joo, pointti on oikeastaan tuo, jonka olen ottanut Tuomas Forsbergiltä, muun muassa siitä kirjasta Voiko historia hyvittää, kun hänkin pohtii tätä, hän käyttää termiä epätäydellinen anteeksi pyyntö, eli se, että on erilaisia symbolisia, sanattomia eleitä, joita voidaan tehdä, ja usein ehkä lieneekin niin, että niitä tehdään jo hyvissä ajoin, niin kuin, tai niin kuin tehdään jo, ja sitten myöhemmin joskus tulee sellainen vaihe, jossa noin eksplikoidusti joku pyytää anteeksi, ja se on vähän niin kuin sinetti sille prosessille, joka on ollut jo käynnissä pitemmän aikaa. Ja sellaiset, jos muistan oikein ja tulkitsin tämän Tuomas Forsbergin artikkelin, niin saattaa olla juuri näitä aika tuloksellisia
niin kuin asetelmia. Sen sijaan, jos yritetään niin kuin täräyttää liikkeelle siitä instituutioista anteeksi pyynnöstä, niin siinä saattaa syntyä semmoinen takalukko vastapuolella, joka pelkää, että nyt kasvot menetetään, jos siihen mennään heti vastaamaan positiivisesti jotakin. Ja siksi haluankin vaan siihen viimeisen kuvan lopettaa juuri tuohon, miksi tuokin ele muistetaan niin hyvin, tuo sanaton ele, jota ennen oli jo tapahtunut hyvin paljon asioita Saksan ja sen lähimaiden välillä, mutta sitten tuo, luulenpa, että on syöpynyt ja varmaan hyvästä syystä monenkin henkilön muistiin. Mutta se oli tämä lyhyt oma kontribuutioni tähän. Kiitoksia. Kiitos Jan. Erittäin kiinnostavia ja tärkeitä ajatuksia herättävä puheenvuoro. Nyt mä pyytäisin, jos kaikki tutkijat puheenvuoron esittäneet voisivat tulla tänne eteen, ja jos Jankin voisi jäädä siihen. Tiedän ja kuulin, että sulla on alkamassa opetus, mutta no niin, hyvä juttu. Opiskelijat ymmärtää, että tässä on tärkeät asiat meneillään, voi joutua odottamaan. Tässä kun panelistit istuvat tuonne eteen ja järjestäytyvät, niin sanon vielä sen verran, että miksi mä itse olen tässä, pääsin tähän puheenjohtajan paikalle, niin liittyy varmasti muun muassa siihen, että mä olen itse tutkinut tuolla pohjoisessa kolmessa eri historiallisesti monikielisessä ja monikulttuurisessa kunnassa hyvinvointia ja solidaarisuutta Inarissa ja Porsangissa ja Luujärvellä Venäjän puolella. Ja näiden saamelaiskysymysten pariin tietenkin sitten monessa mielessä päässyt ja joutunut. Tulee siinä mieleen, kun mä näen Irja Seurijärvi-Karin tässä näin, että meillähän on ollut monta kertaa Irjan kanssa ratkaisu kaikkiin ongelmiin liittyen saamelaiskysymyksiin. Ja yksi ratkaisu on ollut se, että annettaisiin kaikkien ihmisten puhua rauhassa ja kertoa ihan rauhassa kaikki asiat. Et monessa kysymyksessä tulee itselle mieleen, että puute on siitä, että ei ole ketään kuulemassa. Ihmisellä on sellainen olo, että kuka ei kuule ja ketään ei kiinnosta. Ja niitähän just ehkä myöskin tämä Arvi Hagelinin kysymys liittyen, minkä takia asiakirjoja ei oteta huomioon, liittyy varmaan vähän siihen samaan, että ihmisillä on todisteita tietyistä asioista, mutta kukaan ei lue niitä tai tuntuu, että kukaan ei ole niistä kiinnostuneita. Että nämä on ehkä tässä monessa mielessä niin kuin pohjalla, kun pohditaan, että millä lailla lähdetään sovittelemaan tai mitä totuutta etsimään, niin herää myös niitä pelkoja, että tuleeko mun totuus kuitenkaan kuulluksi. Ja se on aika kammottava pelko. Mutta nyt on sitten tilaisuus esittää kysymyksiä ja totta kai myös kommentteja. Meidän mikrofonitilanne on jossain määrin sellainen, että kun ymmärtääkseni noi pöytämikrofonit toimii, jos te vaan puhutte tarpeeksi lähellä niihin, niin jos me voitaisiin ottaa nämä irtomikrofonit taas sitten niin kuin yleisökäyttöön. Kiitos. Ja mä en tiedä, että oliko Jennillä ja Sannalla, oliko teillä siellä Twitteristä jotain, mitä te halusitte esittää, vai otetaanko nyt ihan... Joo, okei. Okay. No mutta nyt mä sitten juoksen tämän mikrofonin kanssa. Joo, Kimmo Elo Helsingin yliopistosta. Kiitoksia näistä alustuksista. Mä tähän Jan Löfströmin poliittisuuteen ja tai tähän anteeksipyyntöön poliittisuuteen sen verran haluaisin kysyä, että itse olen tutkinut paljon Saksaa ja Eurooppaa, ja se on varmaan Saksa esimerkkinä näissä kaikista, missä pyydetään anteeksi ja sovitellaan, mutta minua kiinnostaisi tavallaan kaksi ulottuvuutta tässä, tavallaan ajallinen ulottuvuus, tämä tietysti muutkin saa ihan mielelläni, kuulen teidänkin näkemykset, mutta tämä ajallinen ulottuvuus, eli nythän me nähtiin tämmöinen graafi, jossa tämä on voimakkaasti noussut, mutta onko jonkinlaista semmoista tutkimuksellista havaintoa siitä, että kuinka kauan aikaa tämmöinen anteeksipyyntö voidaan vielä niin kuin esittää. Että meillä on nyt 1918 on vilkaasti keskusteluissa, ja siinäkin on ollut aina välillä nähtävissä tämmöinen, ikään kuin pitäisi pyytää nyt sit anteeksi jonkun joltakin. Viimeisen puheenvuoron liittyy 90-luvulla alun lamaan. Yksi presidenttiehdokkaista pyysi myöskin, tai vaati, että pitäisi tämmöinen totuuskomissio laittaa senkin osalta pystyyn.
Niin tämä ajallinen ulottuvuus, eli määrittääkö sitä tavallaan tämän ikään kuin tämän tehdyn vääryyden suuruus jollain tavoin teidän mielestä sitä, kuinka kauan tarvitaan siihen, että anteeksi pyyntö voidaan katsoa ikään kuin oikeutetuksi tai relevantiksi. Ja sitten toinen ulottuvuus on sitten, myös on puhuttu paljon niin kuin kansallisista totuuskomissioista, ne on yleensä maakohtaisia, ehkä hiukan ylikansallisia on ollut tämä saamelaiskysymys. Mutta sitten meillä on Euroopan tasolla myöskin tämmöisiä niin keskustelua, pitäisikö pyytää Euroopan historiasta tiettyjä asioita, tai pitäisikö Euroopan pyytää esimerkiksi kolonialismin aika anteeksi. Niin miten te näette, että menettäisikö tämmöiset niin merkityksensä, tämmöiset anteeksi pyynnöt, jos ne ikään kuin, niin kuin globalistetaan, että tavallaan yhtäkkiä ruvetaan sinne globaaleja anteeksi pyyntöjä jostain asioista. Että onko niillä sitten enää niin kuin, tavallaan minkälaista sellaista niin referenssikohdetta, onko se semmoista niin tuuleen huutamista? Kiitos. No kyllä, kyllä se käy joo, ja uskon, että varmaan moni voi tässä kommentoida paremminkin, että tuohon ensimmäiseen, mitä nostit esiin, että kuinka kaukaisista asioista voi jotain anteeksi pyynnönomaista lausua. En nyt muista ihan tarkkaan, mikä se nettiosoite on sille siteille, varmaan joku apologies.net tai joku muu, mihin on listattu asioita muistaakseni ikään kuin juuri vuosilukujärjestyksessä sen mukaan, mihin sijoittuvat ne asiat, joista tämä anteeksi pyyntö lausuta, niin kyllä siellä varmaan oli jotain sieltä 1000-luvun alkupuolelta liittyviä asioita. Ja nyt jälleen tapani mukaan saatan muistaa ihan väärin, ehkä joku voi kiistää tai vahvistaa, mutta esittikö katolinen kirkko Paavin suulla jonkinlaisen, ei nyt ehkä anteeksi pyynnön, mutta ainakin jonkinlaisen pahoittelun, joka olisi liittynyt tähän kataarien kohteluun keskiajalla. Ehkä joku muistaa jotain hämärästi tästä, saatan muistaa tosiaan väärin. Mutta tosiaan se kysymys on varmaan se, jonka muistan lukiolaistenkin haastatteluissa vähän niin kuin nostaneen esiin, että kuinka pitkälle oikeastaan on niin kuin mielekästä ja uskottavaa esittää näitä anteeksi pyyntöjä. En usko, että pystyn antamaan siihen mitään yksiselitteistä vastausta tai ehkä joku muukaan. En tosiaan siihen voi sen enempää ehkä sanoa. Ja sitten se toinen, koski sitä globaalistumista, niin onhan siinä tietty riski varmaan, että anteeksi pyynnöt kärsii jonkunlaisen inflaation, joko määrän tai sitten sen niin kuin kattavuutensa suhteen, joten tuokin on asioita oikeastaan täytyisi vähän miettiä lisää ennen kuin osaisin siihen mitään fiksumpaa sanoa. Eli no niin, back me up. No ehkä nopeana täydennyksenä toi, kuinka pitkälle menneisyyteen, niin sillä on varmasti yhteys siihen, kuin suuri se teko on siinä mielessä, että vaikuttaako se vielä nykypäivänä. Esimerkki orjuus, keskustelu orjuuden vaikutuksista nykypäivinä, orjuus ihmisoikeusloukkauksena esimerkiksi Yhdysvalloissa ja Brasiliassa ja Karibialla, jolloin on ilmeistä vaikkapa Brasiliassa, jossa tämä on noussut aika voimakkaaseen keskusteluun viimeisen 15 vuoden aikana, että orjuudella on niin iso merkitys menneisyyden vääryyttenä ja ihmisoikeusloukkauksena nykypäivään, kun katsotaan eri etnisten ryhmien niin kuin eri menestysindikaattoreita, että sille on syytä tehdä jotain enemmän kuin institutionaalinen anteeksi pyyntö, niin sitten konstina on ollut vaikkapa kiintiöt ministeriöissä ja yliopistoissa ja jotkut muut niin kuin reparaatiotoimenpiteet. Yhdysvalloissa on ollut tämmöinen keskustelu, okei, silloin joskus luvattiin, että saatte 40 eekkeriä maata ja muulin niin kuin korvauksena orjuudesta, ja eikö se nyt ole tällä sitten paikattu, ja sitten semmoinen, niin kuin, tämä on avannut paljon, mutta tämä on yksi. Globaaleista kysymyksistä. Mun mielestä on esimerkiksi globaali velkakriisi, esimerkiksi globaali ulkomaan velkaan, eli nyt ei suuhun, niin, mikkiä. Okei, niin, ulkomaan velkaan liittyvät kysymykset, velkakriisi, sen hoitaminen, siinä on tosi samanlaisia. Selvitään, kuka on vastuus, kuka oikeastaan on niin kuin velkaa, mitkä on ne mekanismit, kuka on velkaa kenellekin. Ja hyvä esimerkki asiasta, johon voi soveltaa jossain määrin samantyyppisiä kysymyksen asetteluja kuin kansallisista totuuskomissioista. Tästä laitoin just Twitteri Tuomas Forsberg ja mun pikkukirja sen Past Injustice in World Politics, jossa me pohditaan tätä. Siinä on Desmond Tutun esipuhe, joka oli tämä Etelä-Afrikan komission johtaja, joka puhuu siinä niin kuin totuuskomission metodista nimenomaan siinä esipuheessa meidän kirjaa.
jos on näistä globaaleista ulottuvuuksista kiinnostunut, niin se on ainakin yksi, missä niitä ollaan pohdittu. Mä tästä jatkuvuudesta on tämmöinen oikeushistorian, tai oikeastaan oikeusfilosofian tutkija Janna Thompson Australiassa, joka on määritellyt, että tämä vastuu teosta on ilman muuta ylisukupolvinen, että se hautaanmeno ei vapauta näitä jälkeläisiä. No sitten jos ajatellaan tämmöisen instituutioiden tekemisistä rikkomuksista, paavi tosiaan on pyytänyt myöskin ristiretkiä anteeksi, ja paavin istuinhan on edustaa mitä suurinta jatkuvuutta, mutta sen sijaan tietääkseni olisiko ollut itse presidentti Putin, joka sanoi, että ei halua pyytää, tai ei Venäjän tarvitse pyytää anteeksi esimerkiksi Ukrainan nälkäkuolemia 30-luvulla, koska institutionaalista jatkuvuutta ei ole. Se oli Neuvostoliitto, meillä on Venäjä. Eli tässä on tämmöisiä sääntöjä on tehty, mutta ne ei ole kovin vedenpitäviä. Mä ehdottomasti yhdyn Teivon kommenttiin, että anteeksi pyyntöä voi vaatia niin kauan kuin sen teon vaikutukset jatkuu. Ja varsinkin alkuperäiskansakysymyksissä toi on erittäin tärkeää. Nämä asuntolakouluthan aloitettiin jo 1800-luvun loppupuolella, että siitä on todella pitkä aika, mutta ne vaikutukset ulottuu edelleen nykypäivän, vaikka tämä anteeksipyyntö on tehty ja totuus- ja sovintokomission työ jatkuu, niin ei se ole niitä vaikutuksia poistanut kuitenkaan, vaikka se olisi tilannetta helpottanut, niin se anteeksipyyntö on siinä mielessä todella, todella tärkeä. Ja itse asiassa Kanadan tilannetta on kritisoitu siitä, että se ei ole koskenut riittävän monta eri asiaa, että ne asuntolakoulut ei ole ainoa historiallinen rike, mikä on vaikuttanut alkuperäiskansojen tilanteeseen. Mutta tämä Kanadan anteeksipyyntö, niin siinähän pyydettiin tai tunnustettiin, että sulauttamispolitiikka oli väärin. Eli siinä anteeksipyynnössä käsiteltiin myös muutakin kuin pelkästään asuntolakouluasiaa, mutta sitten siinä itse komissiossa ei välttämättä yhtä pitkästi pureuduttu niihin seikkoihin. Joo. Toi niin imponen toimittaja. Jan Löfströmille semmoinen kysymys, eettinen ja periaatteellinen, että Suomen valtiovalta pyysi runsas vuosi takaperin anteeksi kaikilta kaltoinkohdelluilta, huostaan otetuilta koulukotilapsilta ja lastenkotilapsilta nämä takavuosien, oliko se nyt 40-luvulta 80-luvun alkuun, niin kaltoinkohtelut. Tämä kaikki alkoi siitä, että Mari Guzenina sosiaali- ja terveysministeriön ministerinä velvoitti STM:ää teettämään Jyväskylän yliopistolla tämmöisen tutkimuksen, jossa saatiin 300 tarinaa näistä kaltoinkohteluista ja siellä oli koulukotilapsista lastenkotilapsiin ja sitten myös tämmöisiin perheisiin huostaan otettujen lasten tarinoita. Mä olin mukana siinä tutkimuksessa ja olin myös mukana Finlandia-talolla siinä anteeksipyyntötilaisuudessa ja sitä ennen oli Säätytalolla vielä tämä loppuraportin esittely, ja satuin istumaan siinä sitten tämmöisten vanhempien miesten vieressä, jotka oli olleet koulukodissa, ja lähin mies, joka siinä istui vieressä, niin sanoi, että heidän koko lapsikatras joutui köyhyyden takia koulukotiin, nimenomaan ei lastenkotiin, ja vankilaolosuhteisiin, ja itkien jopa näytti sitä, oli ottanut kuvan siitä vankilahuoneesta tai loukusta, missä he joutuvat sisarusten kanssa asumaan. Ja silloin siinä loppuraporttikeskustelussa, niin siinä kävi kyllä tunteet kuumina, ja sen verran sitten kuitenkin kysyin STM:n edustajalta, että juuri vähän näin samoin sanoin, että miksi ei pyydetä edes anteeksi, että se ei maksa mitään. Ja sitten nimenomaan nämä koulukotimiehet niin vaativat, että heidän täytyy saada korvauksia, että he ovat olleet lapsena niin kuin vankilaoloissa. Ja sitten Finlandia-talolla niin
kyllä se kuitenkin moraalisesti ja eettisesti, niin se oli erittäin tärkeää näille ihmisille, että se anteeksi pyyntö tuli, vaikka rahasta tai korvauksista kieltäydytään toisin kuin Ruotsissa tai Norjassa. Että henkilökohtaisesti täytyy sanoa, että kyllä minulle riittää anteeksi pyyntö, mutta kyllä minun mielestäni niille kaikkein karmeimmille tapauksille niin täytyisi korvaukset saada. Mutta niin, mitä mieltä sinä olet anteeksi pyynnön? Kyllä se koettiin aika vilpittömäksi kuitenkin se anteeksi pyyntö, mutta mitä mieltä sinä olet siitä eettisestä ja taloudellisesta puolesta? Joo, kiitos. Saanko mä pyytää, jos me, kun meillä on tämä aika niin vähissä, että otan toinen kysymys tähän samaan. Niin. Ja on kysymys tuosta kolonialismista sivutettiinkin, mutta olin tuossa ennen joulua, olin tuolla Gaudeamuksen kirjastossa, jossa puhuttiin tästä suomalaisten Itä-Karjalaa, jatkosodan aikana, niin siinä tuli sitten, oli yleisöjoukossa eräs henkilö, joka oli joutunut tämmöiseen pakkosuomalaisesta, niin kuin hän sanoi silloin, pakkosuomalaisesta. Se oli aika niin kuin kohtelu, niin se oli se on ihan tietokirja, joka oli kirjoitettu tässä viime vuoden aikana, niin se henkilö oli siinä puhumassa, niin se oli aika semmoista samanlaista, että sinne voisi antaa anteeksi. Anneli Sarhimäki. Mutta vaiennetut, ei kun Itä-Karjalla joku tämmöinen, mun pitäisi etsiä se kieli, mutta kumminkin siinä oli henkilö, joka oli sitten yleisöjoukossa, oli kokenut tämän ongelman, ja se oli aika traagista kuunnella, mitä hän kertoi, että hänen niin venäläinen tai ortodoksinen nimi esimerkiksi piti vaihtaa, ja piti kääntyä luterilaisuuteen, ja piti valaa jollakin tavalla Suomelle vala ja valkoinen. Sitten kun tämä kaikki loppui 1944, niin siitä vaiennettiin sitten todella pitkäksi aikaa. Että tämmöinen seikkailu tuolla Itä-Karjalassa oli vielä. Että se alkoi joskus 1920-luvulla ja loppui 1944, mutta se oli mielenkiintoinen, että se on ensimmäinen tutkimus kai Suomessa julkaistu. Mun pitäisi etsiä sen nimi. Se on ihan tietokirja, saa kirjakaupoista. Kiitos, hyvä kysymys. Anteeksi, mä keskeytin sinut, mä vaan muistan, että viime vuonna tuli Anneli Sarhimaan sellainen kirja kuin Vaietut ja vaienetut, joka kertoo karjalaisista Suomessa ja niistä pakkoassimilaatio. Se voi olla se kirja. Joo, kiitos. Irjalla oli vielä sitten. Kiitos. Tähän mielenkiintoinen seminaari kuulla näitä tästä totuussovintoasioista ja kokemuksista ja erityisen mielenkiintoinen oli tuo viimeinen, josta puhuttiin tästä anteeksi pyynnön termistä ja sen merkityksestä. Ja Suomessakinhan on presidentti Tarja Halonen pyytänyt saamelaiskäräjien avajaisissa saamelaisilta anteeksi valtion puolelta, ja kirkko on myöskin. Evankelis-luterilainen kirkko on myöskin esittänyt lähiaikoina anteeksi pyynnön saamelaisille. Eli näitä on kyllä esitetty, mutta saamelaiset jossain määrin, en osaa puhua nyt, kun en ole enää niin aktiivinen tuossa saamelaispolitiikassa, mutta niin, ajattelin itse näin. Ensinnäkin lyhyesti vaan kerron sen, että mähän olen nyt yksi objekti tässä, kun te puhutte tässä. Mä olen käynyt sen assimilaatiokoulun. Ja toisaalta sitten taas tulee mieleen sekin, että saamelaisliikkeen johtajat, nämä, jotka aloitti 60-80-luvulla, niin monet johtajat on sanonut, että tällaista saamelaisten totuus- tai sovintokomissiota, tällaista prosessia ei tarvitsisi käydä. Ja mä oon miettinyt, että syytä, ja itsekin vähän ajatellut aluksi niin, ja mietin syytä, ja ajattelen näin, että itse tämä saamelaisliike, joka on ollut erittäin vahva kansainvälisesti ja myöskin kansallisesti ja pohjoismaisesti, että monet kymmenet ja sadat saamelaiset on tavallaan
käyneet sen prosessin jo henkilökohtaisesti läpi ja myöskin kollektiivisesti on käyty se prosessi läpi. Ja tämän kollektiivisen prosessin tuloksena on syntynyt monenlaisia julkilausumia, joissa on jo valitettu siitä sorrosta ynnä muusta ja kielen menettämisestä ja kulttuurin menettämisestä. Mutta sen jälkeen aika nopeasti 70-luvun puolella jo niin päästiin siihen, että aloitetaan siis itse muuttaa sitä omaa tulevaisuutta ja eikä puhuta enää siitä sorrosta, vaan tehdään asioita niin, että meidän tulevaisuutemme on parempi. Eli tarvitaanko sanallista anteeksi pyyntöä vai riittääkö sellainen, että tehdään. Esimerkiksi tulee lakeja, joissa annetaan mahdollisuus liikkeen toimintaan, rahoitetaan liikettä, perustetaan käräjät, hyväksytään alkuperäiskansaksi. Onko tämä anteeksi pyyntöä vai ei? No jos minä aloitan vaikka siitä ensimmäisestä, joka tuli siis liittyen siihen lastenkoti- ja koulukotilasten asiaan, niin hyvin voin ajatella, että varmaan moni asianosainen koki sen niin kuin positiivisella tavalla, että heidän niin kuin kokemansa asiat noteerataan ja jollain tavalla symbolisesti nimenomaan valtiovallan suunnasta niihin otetaan kantaa. Ja sehän on ihan perusteltua, että valtiovalta siinä ottaa kantaa, koska kuitenkin nämä lapset, nuoret on olleet kansalaisia siinä, missä muutkin ja valtion viranomaisvelvoite olisi ollut hoitaa monet asiat siinä lasten suojelussa ja koulutuksessa sillä tavoin, että ei pääse syntymään sellaisia tragedioita kuin pääsi syntymään. Voin hyvin kuvitella, että juuri se, mihin viittasit, ne jotkut iäkkäämmät henkilöt siellä säätytalon tilaisuudessa kokee sen voimakkaasti, ja se varmaan liittyisi juuri siihen yhteen tiettyyn pallukkaan siinä yhdessä diassa, eli se, että on semmoinen tietty, jos on koettu ehkä vuosikymmeniä jotain myös vähän niin kuin häpeää siitä, mitä on kokenut, ja vähän epävarmuutta, onko ehkä itsekin ollut johonkin syyllinen, ja onko minun niin kuin otettu vakavasti, jos olen halunnut yrittää tätä puhua jälkeenpäin näistä kokemuksista, niin nyt se ikään kuin virallisesti vahvistetaan, että nämä ovat tosia tapahtumia, nämä ovat vakavia tapahtumia, ne ovat olleet traagisia tapahtumia. Se korvausjuttu siinä on kiinnostava, sitä varmaankin voisi ajatella, kun viittasit siihen Ruotsin tapaukseen, että siellä tosiaan näitä korvauksia on maksettu, että sitä voisi tietysti ehkä pitää perusteltuna korvauksia siltä pohjalta, että sellaiset hyvin vaikeat ja traumaattiset lapsuuden nuoruuden kokemukset on saattaneet hyvinkin heijastua sitten henkilön myöhemmässä elämässä, ihan siis kouluttautumisen, työelämän ynnä muiden kautta siihen, miten elämä on muotoutunut. Kyllä, joo. Nimenomaan jopa sitten sitä seuraavaan. Et se on sitten oma kysymyksensä, jota siellä Ruotsissa on sitten painiskeltu ja jota muun muassa Malin Arvidsson siinä väitöskirjassa, jonka kanssa nyt oli vähän tekemisissä, niin sitten myös pohdiskeli, että miten tavallaan se on ensinnäkin mitoitettu, että kuinka suuri se korvaus olisi sitten, mikä se taksoitus on ikään kuin, että kuinka suureksi se summa säädetään. Ja sitten toinen asia, joka juuri siinä ruotsalaisessa kontekstissa herätti ihan ehkä ymmärrettävästi sitten mielipaha joillain tahoilla, oli se, että kun sen korvauksen vuoksi erityisesti näiden niin kuin vääryyttä kärsineiden näiden henkilöiden niin kuin ne todistajalausunnot vähän niin kuin myös arvioitiin, että kuinka niin kuin uskottava se on. Sieltä tuli vähän semmoinen niin kuin oikeudellinen, juridinen ulottuvuus mukaan, jonka sitten jotkut koki sillä lailla vähän niin kuin loukkaavaksikin, että nyt onko niin, mun sanoja ei kuitenkaan sitten uskota, että mut niin kuin pyydetään kertomaan näistä kokemuksista lastenkodeissa tai jossain, ja sitten joku kuuntelee ja arvioi, että no mutta et se nyt kuitenkaan saa korvausta, ei se nyt ollut niin vakavaa. Eli tavallaan on tämä sitten se, mihin pitäisi varmaan varautua, jos tätä korvausproblematiikkaa mietittäisiin, koska en usko, että Suomen valtio sen enempää kuin Ruotsin valtio, joka on semmoista lainausmerkeissä avointa piikkiä ajattelisi, että kaikki, jotka ovat olleet lastenkodeissa, olisivat tiettyyn summaan oikeutettu, että siinä ikään kuin tulisi sitten tuommoinen vähän juridisointi mukaan, ja se saattaisi sitten joillain tahoilla tuntua taas sitten ihan ymmärrettävästi epämiellyttävältä ja vähän niin kuin epäluottamukselta. Ja joo, ei ehkä sen enempää nyt, etten puhu liikaa tähän. Oma vastaukseni siis lyhyesti. Ehkä tuohon vielä tuohon juridisointiin nopeasti. Se on ollut esimerkiksi Chilen komissiossa oli keskeinen juttu, että kidutettuja ei otettu siihen mukaan,
koska sitä on vaikea todentaa osittain näistä syistä, mitä sanoit, että sanooko joku tulleensa kidutetuksi sen takia, että saisi korvauksen ja miten se todennetaan vuosikymmeniä jälkeenpäin. Tappaminen ja katoaminen on helpompi todentaa. Muistan keskustelleeni yhden ihmisen kanssa, joka sanoi, että hänet kidutettiin, hänestä tehtiin rampa, ei tullut mitään korvauksia juuri näistä syistä ja olisivatpa tappaneet minut, niin perheeni olisi saanut eläkkeen korvauksena. Nyt jäin heille taakaksi ja mitään korvauksia ei tullut. Et siinä on tosi hankalia dilemmoja. Itä-Karjalasta tuli mieleen itse suomalaista rasismia viime vuoden ajan pohtineena, niin se on musta hyvä esimerkki siitä, nämä Itä-Karjalan, silloin kun oli suomalaisten metsäfirmojen johtajien johdolla suomalainen miehityshallinto Itä-Karjalassa 41 lähtien, niin sen hetken sote-uudistuksessa asiakasryhmät jaettiin kansallisiin, epäkansallisiin ja keskitysleiriläisiin. Ja tässä niin kun kuuntelee sitä puhetta ei-suomalaisista siellä, niin siinä oli semmoinen hyvin voimakas rasistinen toiseutus, joka 20-luvulta lähtien kohdistui venäläisiin, joita orientalisoitiin aasialaisina ja joka kohdistui saamelaisiin hyvin voimakkaana. Ja sitten kun Suomessa koetaan pohtia sitä suomalaisen rasismin historiaa, helposti tulee, että mehän oltiin se köyhä katajainen alusmaa, jolla on tämä mongoliditrauma, kun meidät väritettiin keltaisella saksalaisissa ja yhdysvaltalaisissa oppikirjoissa, että me ei oikeastaan oltu valkoisia, niin mehän ollaan oltu tämä niinku rodullistamisen kohde, mikä vaikuttaa siihen, että Suomessa on ollut tosi vaikea hyväksyä sitä, että on harjoitettu institutionaalisesti ja kansallisessa kulttuurissa hyvin voimakkaasti rasismia, joka on kohdistunut venäläisiin, joka on kohdistunut saamelaisiin, joka on kohdistunut sitten mutkan kautta ja nykyään suoremmin sitten niin kuin moniin muihinkin. Ja tämä on niin kuin yksi semmoinen ulottuvuus, joka kytkee tätä saamelaiskysymystä semmoiseen laajempaan suomalaisen identiteetin pohdintaan, jolle se avaa yhden hyvän tarpeellisen kanavan. Mä siirryn itse asiassa nyt ensinnäkin kiittämään Irja Seurujärvi-Karja hänen kommentistaan, että toi oli todella tärkeä huomio minusta muistaa, just kuten hän sanoi, että me täällä tutkijat emme kukaan, niin me ei olla tämmöisen totuuskomission kohteena, että miten me voidaan siitä siinä mielessä puhua, että ei ole koettu sitä sillä tavalla. Ja sitten anteeksi pyynnöistä, kiitos myös Irjalle siitä, että huomautti tästä Tarja Halosen anteeksi pyynnöstä ja kirkkojen anteeksi pyynnöstä, että niin tosiaan niitä on esitetty eri maissa eri alkuperäiskansoille aika monia jo. Kanadassakin oli jo vuonna 1998 oli anteeksi pyyntö esitetty jo ja sitä ei välttämättä seurannut niitä muutoksia, mitä toivottiin. Eli ehkä sen takia sitä anteeksi pyyntöä ei enää sillä tavalla tuoda esille kuin tätä vuoden 2008 anteeksi pyyntöä, jota seurasi tosiaan se totuus- ja sovintokomissio. Et ehkä se on se tärkein, että ne liitettiin toisiinsa, että se oli osa sitä samaa prosessia. Toki sitäkin anteeksi pyyntöä, Stephen Harperin anteeksi pyyntöä on kritisoitu, koska heti seuraavana vuonna hän esimerkiksi lausui G80-maiden kokouksessa, että Kanadalla ei ole kolonisaatiohistoriaa, ja sitten hän ajoi itse politiikkaa, jossa halusi vähentää Kanadan alkuperäiskansojen maa-oikeuksia ja niin edelleen. Eli niin, se anteeksi pyyntö itsessään ei riitä. Kyllä sitä pitää seurata tekoja. Ja tässä, ehkä tässä 2008 vuoden anteeksi pyynnössä oli myös keskeistä ne korvaukset, mitä joillekin asuntolakoulujen oppilaille maksettiin. Että, niin ehkä se, niin kuin sanottiin, että jos anteeksi pyyntö ei maksa mitään, niin ehkä se ei sitten välttämättä merkitsekään juuri mitään. Sitäkin voi miettiä ja sitten voi kiistellä. Joo, mä oikeastaan toistan ajatuksena, mitä edelliset sanoivat tästä, että anteeksi pyyntö sinänsä ilman, että siihen jopa niin, että siihen ei liity näitä hyviä tekoja, se osoittaa, että tunnustetaan toisen ihmisen ihmisarvo. Tästä voisin siterata näitä Etelä-Afrikan totuuskomission kertomuksia, niin monesti tämmöinen avautuminen näissä kuulemistilaisuuksissa päättyi siihen, tämä kertomuksensa lopetti, tämä uhri. Uhri lopetti usein kertomuksensa siihen, että tämä merkitsi minulle paljon. Ja niissä ei ollut kysymys vielä näistä korvauksista ollenkaan. Timothy Garton Ash, joka on näitä Itä-Euroopan
ja Keski-Euroopan historian uhreja tutkinut. Hän on sitä mieltä, se on tosi vaan hänen kantansa. Helppo olla brittiprofessori ja ottaa tämmöinen kanta, että emme tarvitse korvauksia. Mutta hän sanoi, että hänkin korosti tätä, että se on tämä, hän käytti englannin sanaa recognition, tämä, että tulee ihmisarvo tunnistetuksi, jonka tämä sanallinen anteeksipyyntö tuottaa. Kiitos. Mä palaan nyt, kun tässä oli lyhyesti keskustelu, että mistä kirjasta oli kyse, niin kollega ystävällisesti kaivoi nimen esille, eli Elina Pilkkeen kirja Propagandaa Itä-Karjalaan on kirja, joka on juuri ilmestynyt. Ja nyt meillä oli sitten vielä yksi kysymys on tuolta Twitteristä, joka on Outi Korpilähde kysyy. Ja tämä on ehkä nyt sitten kysymys Teivolle, veikkaisin kysymys siitä, että onko nämä, tai ehkä myöskin Reetalle, onko nämä Perun ja Kanadan raportit niin johtaneet tämmöiseen korjatun historian opetukseen, että onko siinä ollut todella vaikutusta oppikirjojen sisältöön ja opettajien jälleen koulutukseen. Sitten meillä on vielä tässä lyhyt kysymys ja sitten meillä on seuraava kysymys. Pari lyhyttä kysymystä. Eli olisin kysynyt tällaista juttua, että niin saamelaiset on asuttaneet tätä Suomen valtiotakin ennen kuin itsenäistyimme 1917. Haloo, kuuluuko? No niin, eli saamelaiset ovat asuttaneet Suomea tosiaan ennen kuin Suomen valtio on itsenäistynyt. Mutta Suomen oikeusvaltio ei ole tunnustanut Suomen saamelaisten Ruotsivallan aikana saavutettuja, eli omistettavia maa-alueita. No näin ollen sitten tämä on kumuloitunut nyt tähän päivään saakka näin, että tänäkään päivänä Suomen valtiolla ei ole tunnustusta siitä, että mitä me omistamme. Isojakolaissa 1925 alkanut prosessi vei saamelaiselta maat, jotka olivat silloin virallisesti maakirjoihin merkitty. Ja näin ollen Suomen valtio loukkasi niitä oikeuksia. Ja sitten tietenkin näin, että millä muotoin tämä anteeksipyyntö kohdistuisi ikään kuin meihin saamelaisiin. Me olemme käyneet tätä taistelua kymmeniä vuosia, ja en mä itse asiassa kaipaa mitään anteeksi. Mä oon saanut tätä Suomen valtiolta sitä, mitä olen saanutkin olla yhteisössä mukana. Kiitos. No niin. Kuuluuko? Jaha, no niin. Joo, minusta tuo institutionaalinen anteeksipyyntö on lähinnä vitsi. Ja minä katselen asiaa niin kuin asiakirjan näkökulmasta. Ja nyt niin Suomen valtio ei voi olla vastuussa ensinnäkään siitä, mitä on tapahtunut ennen kuin Suomi oli olemassa. Joten vasta sen jälkeen, kun Suomi on itsenäistynyt ja on tehnyt näitä hienoja lakeja tuhottomasti, joissa saamelaisten ihmisoikeuksia on suoraan sanottuna loukattu, tajuamatta, että on loukattu niitä. Ja näihin on kiinnitetty huomiota ihan oikeasti. Esimerkiksi saamelaiskulttuuritoimikunnan mietintö 1985-66 on todennut kolonialismista jotakin. En rupea tässä nyt sitä kertomaan. Ja sitten kun on alkuperäiskansaoikeus, niin se sanakin sanoo jo, jos saamelaiset ovat alkuperäiskansaa, niin saamelaisilla on subjektiivisia oikeuksia alkuperäiskansana. Se on ihan suoraan sanottuna näin. Ja kun luetaan oikeusministeriön Lapinmaan maaoikeudet tutkimusta 2006 vuodelta, niin siellähän sanotaan, että saamelaisia on kohdeltu yhdenvertaisina kansalaisina, mutta ottamatta huomioon subjektiivisia oikeuksia. Sitä vaan ei sanota niin. Ja tämä on se suuri probleemi. On tässä vielä muutama muukin, mutta jääköön toiseen kertaan. Kiitos. Kiitos. Nämä on kyllä monimutkaisia ja pitkiä keskusteluja, joista toivotaankin, että varmasti toivotaan näin päin, että järjestetään
jatkotilaisuus, jossa voi näihin yksityiskohtiinkin enemmän paneutua, koska nehän syö ihmistä sellaiset loukkaukset, joita kukaan ei ota keskustelun aiheeksi ja kukaan ei kuuntele. Nyt seuraava kysymys. Mulla ei oikeastaan kysymystä, vaan jotenkin vaan ajattelen tämä anti, mitä tässä on nyt tullut tämän tapahtuman aikana, niin eikö kuitenkin se, kun puhutaan esimerkiksi ylisukupolvisesta vastuusta, niin meillä on edelleen, siis meillähän on väistämättä se vastuu, koska tähän on tullut tässäkin niin selvästi. Mehän koko aika elämme ja toisinnamme sitä historiaa. Me pidämme sitä samaa, mistä me puhumme historiana, niin eihän se ole vain historiaa. Sehän on tätä päivää. Me koko aika elämme sitä todeksi uudelleen ja uudelleen. Ja toinen asia tästä anteeksi pyynnöstä. Eikö, jos nyt itse ajattelee vaikka omaa elämänsä missä tahansa henkilökohtaisessa tilanteessa, että eihän voi olla anteeksi, tai mä koe ainakaan, että voi olla anteeksi antoa ennen kuin on tekoja. Ensin tekoja oikeaan suuntaan, niin kuin tässä sanottiinkin jo, ja sen jälkeen vasta voidaan tehdä niin kuin lähteä anteeksiannon tielle. Ja jos nyt ajatellaan tätä niin kuin saamelaisten tilannetta tällä hetkellä Suomessa, meillä on valtiolla koko aika käynnissä hankkeita saamelaisten niin kuin kulttuurin, kielen, maanomistuksen, minkä luonnonvarojen hallinnan osalta, jossa pyritään niitä oikeuksia heikentämään. Siis mä nostan niin hattua näille ihmisille, jotka jaksaa puhua niin kuin tämän komissio, tai olisi se sovinto- ja totuuskomission niin kuin työn aloittamisesta ja tästä valtavista ponnistuksista, kun samaan aikaan läpsitään kummallekin niin kuin korvalliselle täyttä vauhtia. Ja mä puhun tästä nyt, mä en ole millään tavalla niin kuin asianosainen muuta kuin ihan samalla tavalla kyllä se on mulle kansalaisena näyttäytyy tämä, että miten meillä näitä asioita niin kuin hoidetaan, niin ei se meitä ohita. Yhtä lailla me ollaan niin kuin osa tätä, vaikkei meillä olisi henkilökohtaista roolia tässä asiassa. No, jos vaikka ihan lyhyesti tuohon vastaan, sillä lailla tartun tärkeään asiaan, joka tuossa, tai varmaan montakin tärkeää, mutta vaan sen yhden, kun mainitsit juuri tuon ylisukupolvisen vastuun teeman, niin viittasin tuossa aikaisemmin omassa siinä esityksessäni siihen, että kun haastattelin lukiolaisia, niin heidän spontaani vastauksensa näihin kysymyksiin oli usein se, että tämmöset, niin kuin jos on tapahtunut joskus aikoja sitten jotain menneisyydessä, niin mitä se mulle kuuluu, että ihmiset on vastuussa vaan siitä, mitä ne itse tekee, mutta jotta en tekisi vääryyttä näille erittäin fiksuille lukiolaisille, niin siinä keskustelussa, jotka oli siis semmoisia ryhmäkeskusteluja, että siellä oli 3-4 lukiolaista, niin sitten kun matka jatkui, niin siellä alkoi tulla tämmöisiä ja sitten, niin kuin, että oikeastaan joo, että joo, kyllähän oikeastaan toi kolonialismi ja imperialismin perintö edelleenkin elää vahvasti ja kyllä tässä varmaan voisi niin kuin Suomikin kyllä maksella vähän niin kuin erilaisia maksuja, mitkä nyt on niin kuin, ollaan oltu saama puolella tässä kansainvälisessä järjestelmässä. Se, mikä oli se vaikein juttu näillä lukiolaisilla, ja veikkaan nyt varmaan monilla muillakin kansalaisilla, on se, sanoisiko tämmöisten ylisukupolvisten mentaalisten tai psykologisten tai kulttuuristen niin kuin kuormien tiedostaminen, koska se on jotain niin kuin semmoista abstraktia. Ja siinä nämä lukiolaisetkin oli sille eniten, niin kuin, että ei kai sitä nyt enää oikein mitään sille vuodelle 18, että vaan niin kuin pitäisi muistaa, että on tehty semmoisiakin asioita, kun on tehty vuonna 18. Mutta jos oli tilanne niin kuin yhdessäkin lukiolaisryhmässä, että yksi poika, siellä oli sitten semmoinen, tano väliäpä nyt sillä, oliko tyttö vai poika, mutta sattui olemaan poika, joka sanoi, että niin, kyllä oikeastaan, jolla on kyllä se tunne, että kyllä tämä, niin kuin tämä Suomen valtio ehkä on kuitenkin vähän sama kuin se vuoden 18 valtio, että siinä on tämmöistä vastuuta, että kun sitä paitsi tiedän, että omat isovanhemmat tai isovanhemmat oli mukana tekemässä niitä telotuksia, niin kyllä tässä vähän niin kuin häpeältä tuntui, että silloin ne muut lukiolaiset siinä, niin kuin, että ai jaa, no, joo, voihan se tosiaan olla, että on semmoisia niin kuin ylisukupolvisia niin kuin vähän häpeän tunteita. Ehkä sitä kannattaisi jonkun sit sanoa jotain. Eli jos on se henkilökohtainen, konkreettinen, että joku sanoo, että mua vähän niin kuin hävettää ja tuntuu vähän syyllisyyttä, silloin se avautuu, mutta muuten se
sanoisiko semmoinen mentaalisen, psykologisen, kulttuurisen talon tason ulottuvuus näissä ylisukupolvisissa ketjuissa, se on vaikea, mutta se materiaalinen puoli kyllä tuli näiltä lukiolaisilta sitten juuri niin kuin kolonialismin, imperialismin yhteydessä, niin kuin, että joo, se varmaan voi jatkua niin kuin satoja vuosia, ja siinä sitten muun muassa Suomikin länsimaana kantaa niin kuin omaa vastuutaan siitä, mitä on vuosityön aikaan noin maailman järjestelmässä tapahtunut. Joo, noista koulutukseen suodattumisesta näistä. Et Reetta osaa varmaan, Kanadassa muistaakseni Manitoban yliopistoon on keskitetty sitten niinku tämä niinku prosessin jatkuminen jollain tavalla niinku yliopistokoulutuksen kannalta ainakin. Ja nämä on, mä luulen, että perussaso on jakautuneempi se jälkikäteistulkinta, mikä näkyy vaikka siinä, miten Alberto Fujimori, autoritaarinen hallitsija, diktaattori, mitä nimeä haluaa käyttää, tuossa 90-luvun, anteeksi, puolidemokratia, no silloin siellä suurlähettiläänä toiminut Mikko Pyhälä puistelee päätään, mutta ei nyt mennä ehkä tähän niinkään, mutta hänen aika merkittävä hänen taustajoukkojensa kansansuosio vaaleissa, niin, niin kuvastaa sitä, että tämä repii aika paljon, mikä meinaa, että se niin kuin heijastuu ei niinkään semmoisena konsensuksena esimerkiksi kouluopetukseen ja opettajien näihin keskusteluihin, mutta kuitenkin asiana, josta puhutaan aiempaa enemmän, vaikka siinä ei ole semmoista intersubjektiivista niin kuin kiistatonta totuutta. Mä luulen, että Kanadassa sitä on vähemmän ja se tulkinta on ehkä enempi. Ehkä tuosta Suomen subjektimuodosta, että en malta olla vaan nopeasti kommentoimatta, että mä en tiedä, onko se valtiollinen itsenäisyys 17 just se, mihin se raja vedetään Suomesta subjektina. Että kyllähän me puhutaan, että Suomi antoi äänioikeuden naisille ja se oli autonomian aikana, koska autonomian aikana Suomi oli jollain tapaa niin kuin subjekti. Tämä on hankala kysymys, mutta mehän ei puhuta niin kuin juridisesta vastuusta. Et mä en ehkä siihen, ei ole itsestäänselvää, että 17 olisi semmoinen, josta lähtien niin kuin tämän tyyppiset vastuukysymykset tulee. Et musta ainakin kiinnostavaa lukea jotain vaikka Elias Lönnrotin tekstejä, joita voisi vaikka tulkita, että se sanoo vähän sen suuntaista, että älkäämme tehkö saamelaisille sitä, mitä venäläiset teki meille just siinä aikana, kun niin ikään kuin Suomi subjektina oli muodostumassa, että en mitenkään kiistä sitä, etteikö valtiollinen itsenäisyys olisi merkittävä, mutta se ei ole ehkä ihan niin itsestään selvä tuossa. Joo, niin Kanadan koulutukseen tai Kanadan koulutuksen suhteen, niin tämä totuus ja komission loppuraportti julkaistiin vasta 2015 vuonna, eli siitä on 2 vuotta. Eli tämä muutos, niin siihen kestää aika kauan. Eli ei voi sanoa, että se on niinku nyt heti muuttanut koko Kanadan koulutusjärjestelmää. Siinä menee useampi sukupolvi varmasti, mutta siinä mielessä se on auttanut tätä muutosta on, että siihen loppuraporttiin sisältyy ihan suoranainen teksti, historiateksti, jota voi käyttää kouluissa, ja se on aika helppolukuinen ja ymmärrettävä, että siinä mielessä se on merkittävä. Ja ehkä jos liitetään tämä taas siihen anteeksipyyntökysymykseen, niin se koulutuksen osuus siinä on todella tärkeä siinä mielessä, että jos anteeksipyyntö unohdetaan, niin eihän sillä sitten taas ole merkitystä, eli tämä englanninkielinen sanonta forgive and forget, niin eihän se ole se tarkoitus, että pyydetään anteeksi ja unohdetaan, vaan on tärkeämpää, että muistetaan ja yritetään muuttaa sitä tilannetta. Et ehkä sellainen anteeksipyyntö on se, jolla on jotain merkitystä. Ja se löytyy just sen koulutuksen kautta ehkä, että muistetaan niitä menneitä tapahtumia, eikä yritetä vaan pyytää anteeksi ja unohtaa ja peitellä niitä. Joo, mä tartuin tähän Teivon korjaukseen tämän subjekti-asian suhteen. Onko subjekti, vastuullinen subjekti, voiko sen institutionalisoida vai voiko tämä subjekti olla semmoinen aika hämärärajainen ilmiö, joka kuitenkin on olemassa? Mä ajattelen tästä Suomi antoi naisille äänioikeuden. No se on tietysti tätä tämmöistä, kun me puhutaan Suomi voitti jonkun ottelun. Eihän se ollut Suomi, vaan se oli tämä joukkue. No joo, mutta sitten suomalaiset. Ja nyt itsekin menen tähän saamelaisasiaan. On suomalaiset, ihan aidot suomalaiset keskiajalta lähtien Ruotsin vallan aikana verotti Lappia aika vielä
orjuutti jopa ja niin edelleen. Sitä on nähtävästi suomalaiset tienneet. Siitä on Eino Leinon yksi kertova eeppinen runo olemassa. Eli onko sittenkin niin, että on sitten yhteys tämmöinen juridisinstitutionaalinen tai sitten mentaalinen, niin se ylisukupolvinen vastuu, sen me tunnemme tässä esimerkiksi tässä saamelais- ja pirkkalaisverottajat jutussa, niin me jotenkin tunnemme sen, vaikka ei sitä ole koulussa opetettu minulle. Eli vastuu on yli sukupolvista ja yli institutionaalista. On vielä yksi kysymys Twitteristä, joka on unohtunut. Tämä on Pirita Näkkäläjärven kysymys. Pahoittelen, että se on jäänyt. Se oli ennen tätä seminaaria laitettu. Hän kysyy, että miten pidetään huoli, että Suomen potentiaalisesta sovintokomissiosta ei tule post-truth-komissio, eli että komission työ pohjautuu faktoihin ja luotettavaan tietoon alkuperäiskansa saamelaisista ja saamelaisten historiasta. Tällainen kysymys. Jätetään se hautumaan. Ja ootas, kenelle mä olinkaan antanut puheenvuoron Anitalle? Anteeksi. Mä tuohon edelliseen puheenvuoroon. Se oli kyllä ensin Ruotsin valtio, joka verotti. Ja pirkkalaiset oli tämmöinen kauppa, jotka niin kuin suoritti verotuksen. Ne oli näitä hämäläisiä. Ne suoritti verotuksen ja veti siitä välistä. Eli oli tämmöisiä oman edun asioita. Et ei, niin kuin Suomen, mä uskon, että tässä voidaan vetää niin kuin Suomen kansaan sellaista verotusta, että Suomen kansa olisi siinä, tai suomalaiset olisi siinä niin kuin jotenkin ollut syyllisiä. Et se pirkkalaiset oli tämmöinen kauppajengi, joka kävi siellä ja teki muutakin pahaa. Mutta se, minkä mä oikeasti pyysin tämän puheenvuoron, on se, että mä olen ihan tyytyväinen tähän totuuskomission. Se pitää, koska mä olen aika paljon perehtynyt historiaa, kirjallisuuteen ja kaikkea muuta, joka koskee saamelaista aluetta. Ja noin myöskin väestöhistoriaa ja tämmöistä. Niin se, minkä mä olen huomannut, on todella suuret erot siitä, miten historia hahmotetaan. Ja esimerkiksi sitten siellä on paljon, esimerkiksi Inarin saamelaiset on ollut tällainen pieni ryhmä, ja se on ollut tavallaan niin kuin sellainen aika hiljainen ryhmä. Ja nyt esimerkiksi jotkut, ja on pidetty hyvin alkuperäisenä, mutta jotkut on nyt ruvennut, jopa professori on kun sanonut, että ne oikeasti ne ei ole alkuperäiskansaa, ja että ne on suomalaisia. Ja minusta se on sillä tavalla, kun siellä on aika paljon suomenkielistyneitä saamelaisia, siis alkuperältään saamelaisia, kun olen tutkinut 1600-luvulta lähtien, niin Inarin saamelaiset, kaikki suvut, 12 alkuperäistä sukua, niin siellä on itse asiassa hyvin vähän, vasta 1800-luvun lopulla alkoi tulla enempi suomalaisia, siis, jotka tuli rajojen ulkopuolelta. Sitä ennen ne oli esimerkiksi näitä taloja perusteja ja niin poispäin. Ne oli kaikki saamelaiset, jotka rakensi talon siihen omalle maalleen, jossa oli perinteisesti eletty pitkään. Ja sen jälkeen niitä ruvettiin kutsumaan suomalaiseksi. Norjassa tämä samanlainen niin kuin taloja tiloja perustettu, mitä maatiloja ne oli, siellä on ollut niin kuin mitään tämmöisiä isoja juttuja, niin niitä on kutsuttu fastboende, eli kiinteästi asuviksi saamelaiseksi, fastboende finn. Että siinä on semmoinen epäselvä ja harmaa käsitys, ja siinä on vielä, jos tässä anteeksi pyytö ajatellaan, niin tämä joukko, joka on sitten suomen kielistynyt, niin se on ollut varhemmin, niin sitä ei noteerata.
Että siltä ei, niin kuin ei ole mitään tämmöisessä sovintoja komiteassa, että nyt pyydettäisiin anteeksi näiltä inarilaisilta tai sitten näiltä muita. Että se on niin kuin, hyvin paljon niin kuin näissä väestökirjanpidossakin ja tämmöisessä, niin se on hyvin paljon ollut sitten siitä kiinni, minkä kulttuuri siellä takana on ja minkälaiset virkamiehet. Mutta se pitäisi mun mielestä selkeyttää myöskin, että onko tästä ollut jotakin ongelmaa, tai sehän on ongelma tällä hetkellä. Mutta se, että saadaan tietoa lisää, se tieto eri puolilla, siis eri saamelaisryhmissä ja eri näissä eri yhteyksissä, niin se tieto on niin toisistaan poikkeavaa. Että se on semmoinen ensimmäinen tehtävä tässä totuuskomissiassa, että puretaan näitä hyvinkin toistaan poikkeavia käsityksiä historiasta, ihan jopa lähihistoriastakin. Et siihen mä olen tyytyväinen ja sitten näiden historian niin kun jonkunnäköinen uudelleen tulkinta ja sen niin kun avaaminen kaikille, niin se olisi musta semmoinen saamelaiskysymys ensimmäinen, mitä pitäisi tehdä. Niin, Niilo, kommentoit tähän varmaan suoraan. Juuri tuon Pesosen Anitan kommenttina vielä kertoisin näin, että inarin saamelaisten ryhmähän on Suomen vanhin saamelaisreukko, eli ovat asuttaneet pisimpään Suomen valtion alueella oleva raja-aluetta. Ja se on joutunut oikeastaan niin suurimman hyökkäyksen kohteeksi. Siellä on Ivalossa sellaisia saamelaisryhmiä, joita ei ole kelpoutettu tähän saamelaisvaaliluettelon lainkaan. Johtuen juuri siitä, koska heidän sukunsa nimensä ovat muodostuneet tilojen nimistä, jotka on niin kuin muutettu sillä paikkakunnalla. Ja tämä on jättänyt sitten näissä uusissa saamelaisryhmissä sellaista niin sanottua syrjintää, koska he tunnistavat näin, että vain he tuntevat läheisensä ja toiset saamelaisryhmänsä. Ja kyllä sen ymmärtää, että semmoista sotaa syntyy. Ja toisaalta tämä koko Pöörin saamelainen problematiikka kärjistyy tämmöiseen maanomistukseen ja siihen epäselvyyteen, ketkä omistaa niitä niin sanottuja alkuperäisiä maita siellä, jotka Suomen valtion muodostumisen aikana ovat Ruotsin kruunun vallan aikana jo ostettuna olleet ne maa-alueet. Se on se perimmäinen syy ja pulma, minkä takia siellä ihmiset riitelee aivan turhasta. Tulee itsellekin mieleen eräs haastateltu siellä Inarissa, jolla oli koko hänen äidillensäkin jo, ja hänelle oli aina kerrottu, että he ovat tulleet Kuhmosta, koska se saamelaisuuden häpeä oli niin suuri, niin oli keksitty uusi perhehistoria. Ja sitten vasta kun hän lähti sitten sitä sukuhistoriaa sieltä Kuhmosta tutkimaan, niin hän totesi, että he ei ole ikinä Inarijärven rannalta mihinkään päässeet. Että se on yksi oma sovittelukeskustelun varmaan aihe. Annan nyt teille todennäköisesti nyt tämmöisen viimeisen puheenvuoron, jos te haluatte vielä jotain summaroida tai näihin esitettyihin kysymyksiin, kommentteihin vielä jotain sanoa. Niin sana on teidän. Voidaan vaikka aloittaa Sirkasta vai miten päin? No joo, mä otan yhden näkökulman ja se koskee, koska itsekin olen ollut urani suurin osa on vietetty opettajan koulutuksessa, niin otan esiin näkökulman, joka nousee siitä. Se on tämä, näiden totuuskomissioiden tulokset, ne on kyllä syytä levittää tänne koulukirjoihin, kouluopetukseen, kaikkeen tähän nettiaineistoon, jota ihmiset, koululaiset ja muut ihmiset käyttävät. Tämä Etelä-Afrikan komissio, se nimenomaan asetti tavoitteekseen kirjoittaa historia uusiksi ja piti huolta siitä, että nämä tulokset tulivat sitten opetuskäyttöön. Oli paljon tämmöistä materiaalia tuotettiin, joka oli suoraan kouluihin sopivaa. Tehtiin opetusohjelmia ja opettajia koulutettiin käsittelemään komission tuloksia kouluissa. Ja nyt tuli ilme tämä puheenvuoro tästä saamelaisten moninaisuudesta. Niin tämä on se varmasti saamelaiskomission yksi tehtävä tulee olemaan tuoda se moninaisuus tänne kouluopetukseen. Nythän tällä hetkellä
mä olen sitä aika hiljattain katsonut, niin saamelaiset mainitaan semmoisena antropologisena entiteettinä tuolla jossain keskiään kohdalla, mutta sitten niin kuin häviävät kokonaan historiasta 1300-luvun jälkeen tai jotain semmoista, ei niihin vuosilukuja silloinkaan suunnata. Ja tällöin olisi ehkä tämän jälkeen, kun on tämä tämmöinen, että saamelaisilla on historia, ei näistä antropologinen profiili, niin kun on päästy tähän, niin sitten tuoda tämä mahdollisesti tämä moninaisuus. Se on tietysti tämmöinen vähän käytännön kysymys, mutta on se nyt aika loukkaavaa ollut esimerkiksi afrikkalaisille. Että eurooppalaisissa oppikirjoissa oli semmoisia lukuja Afrikka, 1800-luvun Afrikka, ja ei mitään erityyttä. Ja se voi olla myöskin, vaikka saamelaiset nyt ehkä on kuitenkin tämmöinen, heillä on identiteettiä enemmän kuin afrikkalaisilla tämmöisenä kompaktina juttuna, niin silti tämä moninaisuuskin tämmöisen totuuskomission työn ansiosta voisi näitä niin kuin virkistää näitä oppimateriaaleja. Joo, mä... Jos voidaan antaa Jan Löströmille nyt, kun hänellä on opetus alkamassa, että hän pääsee tästä sitten lähtemään, kun hänelle sopii. No ei se nyt niin sanoin. Opiskelijoille jo pistin eilen sähköpostin, että opetus myöhästyy 10 minuuttia. Mutta kiitos. Joo, okei, käytän nyt sitten tilaisuuden tässä hyväkseni. Joo, tässä kun olen ollut kuunnellut tätä näin ja kiitos vielä kutsusta, niin olen tuntunut sillä lailla piston sydämessä siinä, että kun silloin toimitin sen kirjan, se voiko historiaa hyvittää, siis no niin, mainostauko, se on siis tämän näköinen, niin vasta sitten huomasin sen oikeastaan, kun Marju Tanttonen kirjoitti siitä arvostelun tai esittelyn tuohon, mihinkään aikakauskirjan se nyt olikaan, en muista, ja hän toki sitä varmaan niin kuin kehukin paljon, mutta mainitsi, että siellä ei näy saamelaisia tai tätä saamelaisproblematiikkaa kuin yhdessä alaviitteessä, ja mietin, että herra jestä, se on ihan totta kyllä, että se jäi vähän niin kuin katveeseen, niin sanoakseni siinä, että silleen, tunnustan tämän nyt näin niin kuin toimittajan synnin tässä, että se oli vähän noloa, että se jäi siinä sivuun. No ehkä vaan toinen lyhyt pointti sellainen, jota mietin, kun kuuntelen tätä ja en oikeastaan niin tiedä suorastaan tarkkaan, miten juuri tämä totuuskomissio tai totuus- ja sovintokomissio käsite niin kuin tosiaan on kaikin eri tavoin, niin kun tulee nykyään tulkituksia, mitä lisämerkityksiä se on saanut ja mikä mahtaisi olla se todennäköisin sellainen asioiden mieleyhtymä, joka siitä ihmisille syntyy, kun he sen sanan kuulee. Että sitä vaan jotenkin muistan jostain oppineeni, tai ainakin olin oppivinani jonkun kirjoituksesta, että se Etelä-Afrikan totuus- ja sovintokomissio kaiketi kuitenkin sen verran, mitä nyt onnistui ja jonkin verran onnistui, niin toimi siinä tietyssä kulttuurissa kontekstissa ponnistaen aika paljon juuri sellaisista paikallisista perinteistä, joihin kuuluu sellainen, mikä nyt olisi oikea termi, sitten semmoinen kyläyhteisön sisäinen neuvottelu ja semmoiset, mikä nyt Ubuntu-käsite ja niin poispäin, missä jaetaan yhteistä hyvää. Ja tavallaan sen konseptin siirtäminen, jota nyt ehkä sellaisenaan ei ehkä kukaan juuri enää odotakaan, niin se ei oikeastaan voisikaan onnistua suoraan, jos se siirrettäisiin jonnekin muualle, vaikkapa nyt sitten länsimaiseen kontekstiin, jossa semmoinen mikä se nyt on, kanonisen oikeuden perinne ja muut on hyvin vahvat, ja melkein heti tulee kaupan päälle se kysymys, no niin, kuka on syyllinen, kuka on uhri, kuka ei ole syyllinen, ja tehdään sitten tätä juridista harkintaa, että tavallaan lienee niin, että se totuus- ja sovintokomissio semmoisena ilmiönä, historiallisena ilmiönä, joka nyt tietysti elää ja muuttuu ja saa lisää merkityksiä, niin siellä alkupäässään on ollut kuitenkin hyvin vahvasti ankkuroitu juuri siihen tiettyyn kulttuuriseen kontekstiin, jota ei voi siirtää sellaisenaan muualle, tai ainakaan odottaa, että se toimisi samalla tavalla toisessa kontekstissa kuin Etelä-Afrikassa silloin aikanaan. Näin jotenkin olen ollut ymmärtävinäni sen asian. Jeps, ei muuta. Joo, no yhdyn ehdottomasti molempien kommentteihin, että tässä täytyy miettiä, ja jos liitään just tähän Pirita Näkkäläjärven kysymykseen sitä post-truth-asiasta, niin tämän komission täytyy totta kai toimia just Suomen kontekstiin tai tähän tilanteeseen, että sitä ei voi suoraan ottaa muusta maasta tietenkään. Ja minusta siinä tärkeintä on just tämä, ja niin kuin Sirpa sanoi koulutukseen liittyen, niin tiedon kerääminen, erilaisten näkemysten kerääminen jollakin tavoin, mikä siihen niin kuin, katsotaan sopivaksi tässä kontekstissa. Mutta se
on minusta erittäin tärkeää, että kerätään näitä lausuntoja. Ei katso pelkästään näitä perinteisiä historiallisia arkistoja tai muuta. Se tieto ei välttämättä siellä ole, vaan ihmisten omissa muistoissa, suullisessa historiassa näitä kertomuksia täytyy kerätä, että saadaan laajempi ymmärrys siitä, mitä on tapahtunut. Ei vältytään tästä, että tulee näitä ulkopuolisten toteamia faktoja tai muuta, mitkä ei sitten heijasta sitä todellisuutta kuin he ovat kokeneet. Ja siinä se koulutus sitten, että se siirtyy se tieto sitten koulutukseen, että ne oppikirjat muuttuu ja opetustyyli muuttuu, niin se on sitä kestävää sitten sovittelutyötä minusta. Joo, kiitos. Etelä-Afrikan niin kuin täydennyksenä tuohon, että nämä paikalliset perinteet on ollut siellä tärkeitä, mutta mun mielestä yksi olennainen osa sitä Etelä-Afrikan niin kuin onnistumista siinä määrin, kun se on onnistunut, on tosiaan se, että siellä oli valtasuhteet muuttunut merkittävästi enemmän kuin monissa muissa jutuissa, ja se niin kuin mahdollisti sitten niin kuin pidemmälle menemisen näissä prosesseissa. Toi oli kiinnostava, mitä tuli tämä kanoninen oikeus ja sen tyyppinen, että joskus menee näissä totuuskomissiokeskusteluissa menee sekaisin, että onko tämä nyt, pitääkö tämä suhteuttaa niin kuin oikeudenkäynnin due process -kriteereihin, vai pitääkö tämä suhteuttaa vaikka niin kuin tutkiva journalismityyppiseen tai johonkin muuhun semmoiseen selvittämiseen, joka liittyy siihen, että voidaanko mainita nimiä, jos ne on niin kuin riittävän hyvin todennettu, ja yksi riski on, että liian heppoisesti. Tätä voi miettiä vaikka suhteessa Me Too-kampanjaan ja siihen, että julkistetaanko nimiä vai ei. Että liian heppoisesti julkistetaan nimiä, jolloin on niin kuin kunnianloukkaus tai jotkut muut niin kuin ongelmat, ja sitten toisaalta aletaan soventaa semmoisia, että mitään ei saa, niin kuin, kenenkään kunnia ei saa loukata mainitsemalla hänen osuuttaan johonkin vääryyteen, ellei hänen puolustusasianajajansa ole saanut ristikuun kuulustella syyttäjän todistajia, ja tämmöistäkään ei niin kuin totuuskomissiojuttuihin voi soventaa, ja tässä jälkimmäisessä menee, usein on havainnut, että menee sekaisin se, että aletaan soveltaa totuuskomissiotyyppisiin prosesseihin semmoisia oikeudenkäynnin kriteereitä, ja unohdetaan, että eihän tässä niin kuin juridisesti ketään todeta syylliseksi, vaan tämä on niin kuin historian tutkimusta, ja vähän niin kuin mä itse näen niin kuin tutkivaa journalismia, mutta virallistettuna, jolloin niiden niin kuin oikeudenkäynnin ja tietyn tyyppisen oikeusperinteen kaikkien periaatteiden soveltaminen on sinne hankalaa. Minulla oli tässä sen Pepe Salaketin kanssa, joka oli Chile ja myös Etelä-Afrikan totuuskomissiossa keskeinen ideologi, tiukka väittely. Se oli kovasti sitä mieltä, että nimiä ei saa yksilöidä, ellei just syytettyyn puolustusasianajat on saanut ristikuulustella syyttäjän todistajia tai jotain tämmöistä, ja mä olin niin kuin toista mieltä, että ei tota voi soveltaa. Silloin tutkiva journalismi olisi esimerkiksi mahdotonta, mutta että nämä on tärkeitä kysymyksiä. Ehkä vielä tästä lopusta nämä, mitä Pirjo Virtanen esimerkiksi toi esille, nämä, että monenlaisia niin kuin esittämistapoja, ja Grönlannissa oli nyt yksi selvitystyö tai totuuskomission luokiteltavissa oleva, niin tämä on tosi tärkeää, että niitä tuodaan monella tavalla. Just perussa vaikka on ollut näitä, että on niin kuin taidenäyttelyitä ja kaikenlaisia muita esittämisen tapoja. Varmaan symbolisesti tärkeää myös, että se raportti tai ainakin tiivistelmä tulee monella kielellä ja ennen kaikkea niin kuin alkuperäiskansoja koskevissa jutuissa myös heidän kielillään. Joskus siinä sit viitataan, että no eihän moni niistä osaa sillä kielellä lukea vaikka kovin hyvin ja näin, mutta se on kyllä semmoinen, mikä on hyvä pitää mielessä, sen niin kuin symbolinenkin tärkeys. No niin, kiitos. Kiitos todella paljon aktiiviselle yleisölle ja myöskin niille, jotka nyt vaan aktiivisesti kuuntelivat. Toivottavasti tästä kertoi teillekin kaiken näköisiä ajatuksia, jotka ehkä teidän tulevissa tutkimuksissa ja töissä journalistisissa tai akateemisissa vievät eteenpäin tätä asiaa. Kiitän suuresti panelisteja, Jan, Teivo, Reetta ja Sirkka. Erittäin mielenkiintoisia ja hyviä esityksiä. Ja erityisesti tietenkin kiitän täällä Historians Without Borders-järjestöä ja Jenni Laakso, puheenjohtaja, vai mikä, pääsihteeri Jenni Laakso ja Sanna Hentunen ovat tämän tilaisuuden järjestäneet. Sanna on tässä ja Jenni tässä. Kiitän teitä suuresti tällä ihan uskomattomalla aikataululla saaneet aikaiseksi tämmöisen hyvin, hyvin kiinnostavan tilaisuuden. Ja tätä seurasi nyt striimissä ehkä semmoinen saman verran ihmisiä kuin meitä on ollut täällä, että ihan hyvä yleisö oli myöskin näin vuoden alkajaiseksi.
Toivotaan, että tästä seuraa taas jatkoa. Paljon asioita on, joista mielellään puhuttaisiin, ja kun tämä prosessi lähtee käyntiin, niin uskon, että te varmaan pysyttekin herkällä korvalla, ja kuulinkin tuossa Erkki Tuomisaari, joka on teidän järjestössänne mukana, sanoikin, että teillä on ajatuksena myöskin antaa tavallaan avustavaa tietoa sitten, mikä ikinä se komissio tulee olemaankaan, niin olla siinä prosessissa lähellä, ja se on hyvä näin. Eli oikein mukavaa viikkoa kaikille, ja kiitos tästä. Se ei olekaan mikään PP, tämä vaan tämä on joku. Mikä se on se FP.